Suomen eka peli jääkiekko MM-kisoissa vuonna 2026. Mä tuun tekemään jokaisesta Suomen pelistä kisastudio tänne kanavalle kisojen ajan. Tulkaa messiin, nauttikaa meiningistä ja juhlitaan yhdessä. Ehkä päästään torille tänä vuonna. Tää live sisältää mainontaa IHF:ltä. Hetkinen, saatu Jääkiekkoliitto sponssaamaan, nyt on kova setti. Käykää he pelaa IHF Fantasy-peliin näiden kisojen ajan. Siellä on palkintoja rahapalkinnoista, pelipaitoihin ja jopa lippui ensi vuoden kisoihin. Messissä livessä on myös Red Bull, kyllä te tiedätte, Red Bull antaa siiveet. Sekä Logitech G, jonka kuulokkeita ja mikkiä mä oon käyttänyt pitkään mun sisällössä. Mukana myös Power sekä HB Promotion, jota kautta mun mertsi pyörii. Sieltä saatte esimerkiksi tämmösiä Eki-T-paitoja ja vaikka mitä muuta. Mun merchi sekä kaikki liven yhteistyökumppaneiden linkit, tarjoukset löydät deskistä. Fantasy-pelikin löytyy sieltä. Morjesta! Mitä kaikille kuuluu? Pitkästä aikaa. Siis mä en ole tehnyt tubeen mitään 2 viikkoa ollut vanhempainvapaa, niin mä en näkään unohtanut, miten livetetäänkään. Mä livetin äsken vahingossa sekunnin, kun mun piti mennä liveksi. Sitten mun piti laittaa kaikki livet uudestaan. Ihan sama, täällä ollaan. Tuleeko mestaruus, chatti? Tuleeko mestaruus? Onko Suomen aika voittaa? Taas chattiin vähän näkyviin. Mä luulen, että peliajaksi mä laitan chatin piiloon, kun jenkillä tulee niin eri ajassa. Se voi kuitenkin, silloin kun ei peli käynnissä, niin voi olla tossa noin. Ai, upea nähdä. Mulla on ollut ikävä teitä. Herran jumala. Totta kai rakasti olla muksun kanssa niinku viettää aikaa, mutta on mulla ollut teitäkin ikävää. Ai. Päivää vaan kaikille. 2-5 Saksalle. Mikä tulosveikkaus toi jo? Noniin. Passi pois. Oh my goodness. Pendo täällä haastattelussa. Suomi voittaa kultaa. No niin, kertokaa se mulle. Finalistit. Ja sitten tosiaan, hei, otetaan tähän nyt mainos vielä IHF:ltä. Siis nyt teillä on vielä 15 minuuttia aikaa oikeasti. Muistakaa käydä pelattua IHF Fantasy-peliä. Linkki löytyy tosta deskistä. Saatte sinne luotua joukkueen, valitte 6 pelaajaa itsellenne joka päivä. Se on ilmasta pelata. Seuraatte kuitenkin pelejä ja teillä on chanssi voittaa rahaa, pelipaitoja, lippuja ensi vuodelle. Vaikka mitä kiva. 99-0 Suomelle. Oisko? Mä oon Puljun maali täällä. Puljukin oli mun fantasy. Ja sit tai Pulju. Hei, Pulju seurasi mua IG:s. Tästä on jo aikaa. Se oli ton mun vanhempainvapaa. Milloin se oli? No siitä on joku pari viikkoa. Ai että. Siinä on kyllä elämä yksi hienoimmista saavutuksista. Jesse Puljujärvi seuraa Instagramissa. Pitäis laida Pulju DM, jos pelattais joku NR-setti tässä näin. Mulla on sitten vähän flunssaa, varmaan äänestäkin kuulee, että älkää antako se häiritä. Ihan hyvä olo mulla, mutta vähän voi äänestä vaan huomaa. Näytätkö pelin striimissä vai onko vaan kommentointi? Vaan kommentoitiin, katsotaan kimpassa. Peli ei saa näyttää. Kyllä mä siitäkin IHF:ltä nyt kun mä teen yhteistyötä niitten kanssa, niin kyllä mä kyselin siitä, mutta ei se ole mahdollista, kun nuo lähetysoikeudet on myyty. Esim. Suomessa Viaplaylle, TMS, niin ei se not possible. Tammenpää maaliin. Oi. Ja hei, mitalistiveikkaukset chatti. Mä laitoin TikTokiin. Mulla on Kanada kultamitalisti-suosikki, koska Celebrini, Crosby, ne tulee niin nälkäisenä olympialaisten jälkeen. Niillä on nälkä hoitaa tää homma. 2 Suomi. Mä en muista, milloin Suomella on ollut viimeksi. Milloin chattiin Suomella on ollut viimeksi näin hyvä rosteri? Kun näissäkin se olisi paperilla. Muista paperilla meillä on niin kuin ei mulla tuu niinku mieleen, että olisi ollut. Kotikin olisi ehkä 2-2 viimeksi, kun voitettiin, niin oli kanssa aika hyvä. Kyllä tää on mun mielestä sen jälkeen niin ainakin paras jengi. Mä laitoin Sveitsin 3. Musta tuntuu, että Sveitsi on aika kova kanssa. Sveitsillä on kotikisat ja siellä on melkein kaikki starat pelaamassa. Olisiko Sveitsi aika? Sveitsikin voi olla semmonen kultasuosikki kyllä. 1 Kanada, USA 2. Joo, Matthew Tkachuk hakee 3 kullan klubia. Siis jenkit on vähän, niillä ei ole niin hyvä rosteri. Ja kun ei jenkeistä ikinä oikein tiedä, mitä saa kisoista, sen takia mä uskallan veikkaa. Ja Pulju haastis. Pulju. Mä katsoin sitten itse Viaplayt tätä matsia. Mulla voi tulla vähän. Vitsi Pulju, mulla tulee liian hyvä fiilis jotenkin aina, kun mä näin Pulju. 2018 rosteri oli ihan sairas, vaikka pudottiin jo puolivälierissä. Oliko tää se, missä oli Aho ja Rantanen ja oliko se 18? Saattaa olla. En mä edes muista, menee niin vuodet sekaisin. Joka vuosi kisat. Kanada 1, jenkit 2, Suomi 3.
Mutta se on niinku verrattu olympialaisiin, niin nämä on paljon tiukemmat nämä kisat, kun ei ole samanlaista stäkätty toi Kanada ja Jenkkien jengi. Ne on aivan voitettavissa. Näytkö pelilives? Ei näy pelilives valitettavasti. Joo, kato Viaplaysta. Mitä teet, jos Barkova ja Crosbyn? Ai mitä mä teen? Annan uploadit. Hei, kyllä nyt niittiin saa antaa. Se on muuten villiä, hei. Että Celebriini pitää sen itellä. Vaikka Crosby tuli jengi. Kyllä en mä kehtais siis. Propsit Kasi-parkkelle. Mun mielestä se sanoo samaa IGS. Mutta en mä en kehtais mennä pukukoppiin. Sä oot 19-vuotias. Sä otat kapteeni Sidney Crosbylta. En mä niinku, ei. Liian aikaista. Sairasta. Jos jenkit voittaa, niin Eki Kalju. Hetkinen. Millä logiikalla? Kiekon putoamiseen on noin 10. 10, että me heitään. Hei, pelataanko pitkästä aikaa hertteli? Jengi muistaa olympialaishertteli. Pelattiin aina erätauko, me voitais pelata tähän näin. Crosby jättänyt vastaan se. Niin, mun mielestä se on vähän outoa. Eikö? Crosby jättänyt C-tä vastaan, siis sairasta. Katsotaan tästä heljeä ja jengi on ihan hypeissä Herttel-gameista. Noin, me laitetaan tähän näin. Otetaan tähän chatti. Ja nyt mulla laitetaan vähän pienemmällä. Noin. No ihan toi nyt on hyvä. Mennään, kun mä katson tää jotenkin fiksusti tää. Miks vedit mua turpaan? Sit kunnioittaa Celebriini. Jep. On ollut ikävä jäkiä. Mullakin on ollut teitä ikävä, siis oikeesti. Jäätävä ikävä. Mihin mä saan teidät chattiin laitettua silleen fiksusti, kun me pelataan tätä? Onko se tossa hyvä? Se tulee kyllä tosi paljon tohon. No joo, eikä se nyt tarvitse. Tossa nyt kyllä vähän. Alright, Herttel Game. Jos ette, ennen kuin kiekko tippuu, niin pelataan yksi tämmönen. Jos ette tiedä, mikä tää on, niin tästä näytetään siluetti pelaajasta, NHL-pelaajasta, ihan randomilla. Tämä. Sitten meidän pitää kuvan perusteella arvata, kuka tää on. Tää ja vituttaa mua tällä hetkellä niin paljon tossa IRL-hokissa, että laitetaan vaikka Mitch Marner ensimmäisenä. Oh my god. Sitten tää sanoo sulle, että osuuko sun veikkaus vai ei. Sulla on 8 yritystä aina aikaa saada pelaaja niin kuin osuttu, eikö näin? Eli nyt esimerkiksi Kanada vihreä on tossa noin ainoa, mikä osuu. Eli tää on kanadalainen pelaaja, tää siluetti. Ikä, se on alle 29, ei ole oikea laitahyökkääjä, eikä pelaa lännen divisioonassa. Tässä siis ei tää NHL pelaaja. Eli tää on idän pelaaja Kanadasta. Kanadalainen itä alle 93, no Braden Point tuli vaikka nyt seuraavana mieleen. Niin itä, kanukki ja Pointin ikä meni väärin. Tää voisi olla pakki, koska ei ole oikea laitahyökkääjä eikä sentteri. Alright. Eli me mennään varmaan pakistoon. Tää on tämmönen aika ei vaikuta kauhean isolta kaverilta. Vaikuttaa tämmöistä aika pienehköltä. Voisiko tää olla jopa maalivahti? Ei, en usko. Kanadalainen. Joo, kyllä me mennään Divari on oikea, Atlantin divisioona. Voisiko olla jopa Torontosta? Ei se kyllä Torontosta. Atlantin. Olisiko eikö Benson ole kanukki? Tuolla Buffalos. Kato, jengi osu. Aika hyvä. Buffalo, Itä-Atlanti. Mä yritän aina eka vähän itse katsoa ja sitten mä katselen chattia, jos sieltä tulee jotain fiksua. Eli yli numero 21. Buffalon pelaaja. Mutta tää on Buffalon pakki, eikö niin? Kanukki. On ihan liikaa nyt Buffalon poffipelejä kattonut. Ketä se ei? Nyt pitäisi olla ihan freshinä mielessä, kun Buffalo on kuitenkin noissa poffeissa, niin pitäisi nyt tulla. Kanadalainen pakki Buffalosta. Ketä siellä on pakkeja? Samuel Sandalin. Power. Onko se Power? Oven Power. Ei. Eikä ole pakki. Tää on vasen laitahyökkääjä. Tai maalivahti. Onko se Lyön? Onko Lyön kanukki? Se on veskari. Hei, veskari Buffalosta. Ei tää UPL oo. Kanukki veskari. Lyön Luukkonen. Kuka se kolmas on? Meillä nyt, hei. Lyön Luukkonen. Siellä on 3 hyvää. Kuka helvetti se on? Meillä nyt. Lyön Luukkonen. Siellä on joku. Mä en katso chattia. Chatti huutaa sitä nimeä. Mä tiedän jo. Meillä nyt.
kuka se on? Lyön Luukkonen, kuka on se kolmas? Siellä on kolmas hyvä veskari. Aivan aivopieru. Mennäänkö me chattiin? Tää ei jumalauta. Levi, perkelee. Miten mä en muistanut sitä? No chatti tietää. Levi, toi oli kyllä. Ärsyttävä, todella ärsyttävä. Miten se etunimi kirjoitetaan? Devon. Hoho, mikä farssi. Ei se kirjoita Devoni. Miksi mä löydän Levillä sitä? Kato, kaveri on tässä pelissä. Haetaanko tällaisen Leviä muuten? Kato, ei ole Leviä missään. Ellis Kolten. Jos on joku tommonen, niin sit mä en okei. No joo, no eihän tätä nyt ei tiedä Erkkikään. No jos se olisi ollut Levi, niin joo. No ei. Okei, nyt ei harmita enää. Okei, pelataan vielä toinen. Ehditään tosta noin ottaa. Toi oli ihan sairas setti. Näin. Saksa on huono niinku kiekko Espoo. Siis mistä jengi niinku, mistä teille tulee mieleen niinku tommosia kommentteja? Mä en ymmärrä. Okei, nyt on, hei, tää näyttää ihan Slavkovskilta. Tommonen aika pitkä kaula. Hiukset oli aivan Slavia. Jurai. Mulla tulee aina ekana nyt nämä poffipelaajat mieleen, kun niin paljon on kattonut poffeja. Mut idän pelaaja. Mikään muu ei osunut. Eli idästä joku. Tää näyttää aika pitkältä kaverilta. No, heitetään vaikka Karlo Torontosta. Jenkki. Okei, se osu. Jänki. USA. Itä. Boldi on lännestä. Mä yritän miettiä vaikka Kanadan olympiajoukkuetta. Ei oo Torontosta. Mitäs chatti sanoo? Tage Thompson. Joo. Voisko olla Tage muuten? Tage ei oo. Otetaan kimpastaan, kun peli alkaa. Niin te otatte. Ottinger. Posion center, eli sentteri jenkeistä. Tää ei oo kyllä olympiajenkeistä. Ei tää mikään Milleri oo. Vai onko? J.T. Miller. Metro Itä. No Metro osuu, Divari osuu, eli se on Metrosta. Voisiko tää olla Carolinan sentteri? Ei välttämättä. Tääkin on joku aika no-name, musta tuntuu. Ei vaikuta, että on mikään. Nico Hischer, Jarvis. Muistakaa tää jenkki. Nyt chatti otetaan kimpastaan, niin kun kiekko tippuu. Jarvis on kanukki. Ei oo Jarvis. Miten sä voit tykätä Kispoosta? Mitä? Mä oon Espoosta kotosi. Aina ollut. Espoossa pelannut junnuissa 18 tai mitä 16-15 vuotta. Riittääkö syyksi? Missä Lundell Suomen avaukset? Onhan Lundell siellä. Ai Lundell on loukes, oikeasti. Joo, peli ei itsessään näy. Siis me ei nyt saada tätä. Chatista ei tule mitään. Mulla ei ole mitään annettavaa tähän. Sentteri. Siis sentteri jenkki Metrosta. Mäkinen on mun korvassa. Onko se Troutsekki vaikka? Mutta ei se ole edelleen toi... kun mulla tulee vaan mieleen näitä jenkkien olympiapelaajia. Ei se... Voiko se olla Segras? No itse asiassa Segras oli aika hyvä haku. Miehet menee jäällä. Ei se ole Tatsukki, mutta mä voin heittää se. Ei se ole sentteri tässä. Noniin, me ei saada tätä. Mä heitän vielä viimeisen tähän. Niin. Noah Cates. Toi olisi kyllä kova haku. No. Kyle McLean. Jees, jos joku ties, niin ootte fullui. Noniin, Suomi vastaa Saksa. Mä sanon, että Suomi voittaa. Mitäs mä heittäisin? Kyllä mä luotan tähän jengiin. Musta tuntuu, että tulee kova statementti heti. Barkov maajoukkueessa on hieno nähdä. Viiri kädessä siellä. Mä sanon taas, kun mulla tippuu kiekko, sit mä laitan tuolta scoreboardista ajan pyörimään, niin voitte laittaa sit samaan mun kanssa, jos haluatte lähetykseen. Voisit aina kelaa jos mulla on vaikka etuajassa, niin voitte kelaa lähetystä taaksepäin. Mutta jos te katsotte liven jostain telkkarista, niin mulla nyt tulee aina todennäköisesti jäljessä sitten.
Niin, Pendo, upeana. Mä sanon siis se 5-2 Suomi on aika legit haku. Mä hakisin se 5-2 Suomi. Mä laitan chatin pois, kun nyt kiekko tippuu jäähän, jengillä tulee eri ajasta, niin chattia ei sit spoilaile. Te saatte sen auki puhelimelta tai desktopilta. Tai saatte te siitä TV:stäkin, jos katsotte. TV:ssä pitäisi olla kyllä peli. Tai voihan mäkin olla TV:ssä ja puhelimessa peli. Mitä ikinä katsotteko. Annunen maalis on mielenkiintoinen. Mä olisin kyllä aloittanut sillä korpparilla itse, mutta Annunen pelasi kyllä hyvän loppukauden. Että ei mun nyt silleen, mun papereissa niin korppari ja Annunen on aika 50-50. Niin kuin paperilla tähän. Grubauer Saksalla pöntössä. Ei ole samalla lailla Grubauerilla viime vuosi oikein kiekko tarttunut. Näytätkö peliä? Peliä ei itse näy. Valitettavasti. Alright. Se on kun kiekko tippuu. Meillä alkaa 4. Kiekko tippuu. No, vielä on tuomari. Vielä ollaan rauhassa. Oi, onpa ison näköinen jää. N-Y-T. Nyt on kiekko jäässä. Jes, ja sieltä kello peli. Hanunen heti mailalla. Olisiko hyvä statement-voitto tästä näin. Unkariin vastaan voisit huomenna läpsytellä. Mulla on mun fantasy-jengissä toi Heinola ja Puljujärvi. Niiltä tarvitaan tehoja tänään. Pulju oli kyllä niin fiilishaku kuin olla ja voi ei jees. Mut mä katsoin, että Pulju pelaa ykkösyyveetä. Niin mä uskalsin laittaa sen. Jänne kyllä nähdä, miten toi Barkov, kuinka paljon se pystyy dominoimaan täällä. Ja mikä sen pelikondis on. Barkov on kuitenkaan pelannut koko kautena. Mä en oo ite, hei, jos jotkut on seurannut THT-pelejä, niin voitte sanoa, että miten Barkov on siellä pelannut. Mä en oo niitä seurannut. Mä näin vaan sen yhden Barkovin rankkarimaali. No. Jokinen sanoi, että nyt Pendo-alaisuudessa pelataan passiivisemmin. Mä meinasin eka olla kyllä eri mieltä. Kyllä niinku, musta Pendo on tuonut ihan freesiä aggressiivisuutta jopa meidän keskialueen peliin, mutta voihan se olla, että viime aikoina vähän enemmän menty takas passiiviseen. Suomi on kyllä niin paljon, kun niin kauan kuin mä muistan kattonut maaniukkojen pelejä, niin aina trappi. Siis aina, varsinkin Jalosen alaisuudessa. Saksallahan on puuttunut isot starbat, että Saksassa ei nyt välttis pitäisi olla mitään niinku isoja probleemia rehellisesti, mutta who knows. Barkov oli ihan ok EHT-peleissä, toki pitkä tauko takana. Niin, jep. Kyllähän niinku Barkovi, jos se on maailman top 5 pelaaja, maailman top 10 pelaaja, niin sen pitäisi tuhota täällä kisoissa. Se pitäisi olla aivan ylivoimainen Suomen joukkueesta. Ja Annunen ottaa Marjoja. Vähän ikävä ripari. Oisko Pulju heti? Come on, Pulju! Ui. Mömmömskabat. Ja Pulju. Pikku noulukki siihen on se. Ai että. Meillä on ihan huikea jengi. Ihan niinku meillä on fiilisiä jengi ja Pulju haistelee. Sano vaan, että isittain. Menikö riman kautta? Ei kun kypärää. Näyttää jotenkin jännältä. Mä tykkään Enforcer Puljusta.
Kuuntelekaa nyt, kun Pulju puhuu vähän trash talkia saa sen englannilla. Mä sanon nyt heti ekan statementin tähän alkuun. Musta tuntuu, että tää Barkov Manninen toi teräväinen ketju tullaan sekoittaa tässä kisojen aikana. Mä en tiedä, kuka tossa kentässä tekee maalit. Siinä on 3 pelirakentajaa mun mielestä. Ei niinku, siis todella fiksui pelaajia kaikista. Varmasti niinku pelit pyörii hienosti, mut. Niin kuin mä sanoin, mä en tiedä, kuka tosta kentässä tekee maalit meillä. Ja 4. Björn ei ollut kyllä kisoissa niin kauan kuin mä muistan. Milloin on viimeinen vuosi, milloin Björn ei ollut kisoissa? Joo, mä katon Viaplaysta. Jusa ja Mäkinen korvissa. Aika tämmönen hidas startti kisoille. Mitä joku sanoi, että Lundell on sivus, mutta täällä se on. Chatti trollaa niinku normaaliin tapaan. Äijällä pian synttärit. Kyllä! Hei, mä oon ylpeä, että tiedätte mun synttärit. 25.5. 10 päivää. Rupee ole. Kertokas chatti paljon mä täytän, jos ette tiedä. Katsotaan kuinka moni tietää. Ja myllyjä viivan kautta. Ei. Lehtonen. Siis mä vaan muistan Lehtosesta olympialaisista se ekan maali, minkä se antoi Slovakialle. Ja Pulju, kamo Pulju, ei voi täristää. Siitä vetomaalille saisi fantasy-pisteet. Mun mielestä vedoistakin sai jo. 26, 32, 27, 49. Joo, 27 täytä. Suuri osa ties. Muut rollas. Nuori kuin mikäkin vielä. Siis ihan niinku urheilijan primissa. Ja Barkov. Hienoa. Kyllä mulla on niin mielenkiintoista nähdä Barkovia näissä kisoissa. Ei ole Florida myllyä vieressä. Vähän huonompi niinku kilpailu. Miten se niinku... Miten se pelaa? Ja Barkov. Vähän vaikea sieltä Teuvolla. Meidän pakisto on muuten erinomainen näihin kisoihin. Ei montaa pakkia puutu niin kuin meidän... Niin kuin silleen oikeasti, ketä tuolla voisi olla. Totta kai just ne isoimmat nimet, Heiskanen, Ristolainen. Mut muuten niin hyvin tuolla. Vaakanainen, Määttä, Matinpalo. Heinola on mielenkiintoinen, Vaakanainen. Näissä kisoissa pitäisi olla kyllä... Siis kaikkialle pitäisi laittaa se NHL-kaukalo. Peli on niin paljon viihdyttävämpää kuin pienempi kaukalo. Tuohan tää vertaa NHL-playoffeihin, niin kun niitä on kattonut päivät pitkät, niin vähän eri tempo kyllä. Se on ihan selkeä.
No ihan 50-50 peliä tähän asti. Ei olla niinku yhtään pelin päällä. Ja hidas lähtö. On tuttua. Ja päätyy. Anna runtua sinne. Ja puljumaali edessä. Kamokka, painasko yhä? Vähän vaikea syöttää. Ja keskeltä. Onko siellä? Ei. Kolmoskenttä on ihan hullu. Noniin, YV. Saataisiko ykkös-YV se puljumaali eteen? Eikö Heinola pyöritä sitä? Sitten oli Teuvo ja Barkov siivissä. Näin mä käsitin, että meidän YV toimi. Kamo. Onko sun mielestä MM-kisat liian pitkät? Ei. Mun mielestä itse asiassa ihan sopivat. Mun mielestä MM-kisoja ehkä pelataan liian usein. Mä en tiedä, tarvisiko ne olla jokavuotiset jutut. Tai en mä tiedä, jotenkin, tai sitten mä ehkä pelaisin ne eri aikaan ehkä enemmänkin. Mä tykkäisin siitä, että saataisiin enemmän parhaita pelaajia kisoihin. Kun maiden joukkueet vaihtelee just vuodet niin paljon. Ketkä saa niitä vahvistuksia, ketkä ei. Mites Toronto pärjännyt playereissa? Siis, ei me nyt tommoista kommenttia tarvita, herran jumala. Palopuheita. Kisoa on pelattu 8 minuuttia ja jengi haluaa jo palopuhetta. Ei saa näyttää peliä. Viaplaylla ja MTVllä on lähetysoikeudet Suomeen. Minkä ikäinen Oona on? Oona on vuoden nuorempi kuin minä. Tai 1,5 vuotta. Right. Number 1 powerplay. Tekes nyt pulju yhä. Ihan paskaa toi Elisa MTV-juttu. Joo, mäkin kattelin. Vähän hämärä. Kuinka monta kertaa sulle mainittu, että näytät Annuselta? Ennen vanhaan tosi usein. Mutta en mä ikinä nähnyt sitä itse. Silloin kun mä olin vähän niin kuin... Annusella on paljon pyöreämmät bokset. Silloin kun... posket. Silloin kun mä olin paljon painavampi itse, niin silloin mä ehkä vähän enemmän näin sen, mutta ei niinku... No, en näe. Onko Antti Pennanen hyvä valmentaja Suomelle? Ei Pendos ole mitään vikaa, ei se nyt mikään tykki ole ollut, mutta mä en ole ehkä niin Pendo-heitteri kuin moni muu. Mä olin tyytyväinen meidän olympiapeleihin. Musta tuntuu, että me saatiin siitä rosterista kaikki ulos, mitä meillä oli otettavissa. Haastettiin Kanada. Ei oikein muuta voi. Onko eikin osallistunut IHF-sovelluksen kisoihin? Totta kai, fantasy-pelejä. Mulla on Heinola ja Pulju mun fantasy-jengissä. Tarvitaan pisteet nyt. Voittaa fantasy-pelin, niin saa 4 tonnia. Vitsi on siellä. Vähän pelipaitaa ja mitä. Pendo hoitti olympiapronssin niin kuin piti. Just näin. No niin, mä laitan chatin taas pois, kun kiekko tippuu jäähän. Yes. Right, YV pyörimä. Ja Heinola, Barkov, Teuvo. Kuka meillä vetää tässä YVlläkin? Niin Lundell. Katso, meillä on Lundell niinku... Lundell pyörittää oikealla, Teuvo vasemmalla. Vai pelaaks Barkov oikealla? Puli on tuolla niinku maali ees kautta maalin takana. Hieno peli. Meillä on hyviä syöttelijöitä tässä, mutta edelleen... Kuka tekee maalit meillä tässä YVllä? Tai lähinnä, että kuka laukoo. Te voi vedä ikinä tuolta vasemmalta, se on selkeä. Hyvä passi Barkoville. Barkov, hieno. Vedä Teuvo! Ei jumalauta! Siis tätä mä just meinaan. Teuvo on puoli tyhjä ja sitten syöttää vielä. Siis Puli olisi laittanut 100/100 one-timeri tuolta. Hieno maali. Oli hieno maali. Mut siis niinku... Toi Teuvo vois vetää joskus. Hieno maali. Mä olisin halunnut nähdä ainakin 2 vetoa Teuvolta tosta noin. Mutta oli niin paljon tilaa, että... Hieno maali. Tässä on noin. 1-0. Come on! Laitetaanko täältä
Mä oon muuten uusinut mun soundboardin ihan kokonaan. Uusinta on kesken, mutta täällä on vaikka mitä. Sori, mä katson. Onko se veskaestäminen? Hetkinen. Se oli niin kova veto, ettei mulla riehtinyt reagoida siihen kunnolla. Kaunis maali. Kato, meillä on raiti YVllä. Niin, mutta se pelaa maali ees, niin ei sillä ole mitään väliä. Pulju laukoja paikalle. Ai se hyväksytte e-haastat. Noniin, loistavaa. Loistavaa. Kerku kiekko tippuu. Aika on mulla tuolla. Aika näkyy. Mutta oli siis hyvä pyöritys Tyyvältä. Todella, siis kyllä siellä on semmosia äijä, että ne kyllä osaa liikuttaa tuota kiekkoa. Teuvo, Barkov, Lundell, hienon näköistä. Lundellin hyvä viimeistely. Edelleen varsinkin kun pelit kovenee, mä oon vähän huolissani tosta, että onko tossa maalintekijä. Tai silleen, kun Teuvo ei ole mikään laukoja uhka tosta vasemmalta, kun koko kylä tietää, että se ei vedä. Mut kyllä Teuvo sit löytää aina ne lavat, että on vähän kaksipippunen. Tuossa on mun mielestä iso rooli Barkovilla ja Lundellilla laittaa kiekkoa pussiin tuossa meidän YV:llä. Barkovkin on yksi maailman parhaista pelaajista, mutta ei se maalinteossa ole maailman parhaita. Pulju on freesillä jalalla. Mä en tiedä, miksi koko ajan katsotaan yhtä miestä. Pulju hoitaa isossa pelässä. Joo, Pulju. Pulju on siellä maaliessa. Saatiin YV selkeästi virta. Mä mietin annusta fantasia mun pönttöön, mutta mä mietin, se olisi niinku siihen voittoa aika selkeä, mutta sit mä mietin sitä, että mä en usko, että Saksa saa kauheasti vetoja tänään. Annun ei saa niistä torjunnasta pisteitä. Mä en halunnut ottaa sitä. Oho! Terve! Ihan pikku passi Barkovilta. Tuliko taas jäähy? Kummalle? Kummalle tuli boksi? Manniselle. Ei helvetti. Noniin. Päästään AV-testiin heti. Puljun maskipelaaminen on kyllä ihan maailman luokkaa. Pulju on freesillä jalalla. Hienon näköinen toi Sveitsin toi halli. Sveitsis raha puhuu. Siis mä en kestä, että ei voi vetää nyt tosta Markkovin yhdestä poikkarista. Niin studiokin puhuu tosta koko ajan, että kuka ampuu. Siis aivan samaa mieltä. Oli kyllä Lundeli aivan auki tossa keskellä. MP Kanadan jengi, sairas. No ihan vaan siis se, että sulla on Crosby ja Celebrini, niin kertoo kaiken oleellisen. Ei äijät tullut pelleille. Saanko mä muuten pisteet tosta? Heinola taisi saada syötön tohon ekaan. Eikö saanut? Eikö Heinola saanut passin tohon ekaan? Heti 0+1. Mä varoitan jo etukäteen. Mä tuun puhua paljon mun fantasy-jengistä kisojen aikana. Ei saanut! Barkov, Teuvo ja Lundell. Perkelee. Kaveri laittoi viestiä. En kyllä muista, milloin olisi MM-kisat tälleen kiinnostanut. Barkov on eläin.
Niin, mun mielestä Suomella on tosi kiinnostava rosteri. Mä oon aivan samaa mieltä kyllä. Kertois joku siitä IOH Fantasy-jengi hommasta. Nyt mulla kiekko tippuu. Siis sinne voi joka päivä valita 3 hyökkää, 3 pakkia, 1 maalivahti. Ja 3 jengiä, 3 pelaajaa per joukkue. Sun pitää vähän päivittäin yrittää lukea, että kuka suorittaa ja kuka ei. Mulla oli tänään Servenkka, Celebriini, Puljujärvi. Ehkä se Pulju nyt oli vähän fiilis. Suomesta olisi voinut ottaa jonkun muunkin. Sitten Ronek, Heinola ja Vollimaal. Mulla on fiilis, että Pulju tulee tekemään tehoa näissä kisoissa. Ai. Se olisi varmaan ollut häki, se olisi mennyt maalia päin. Mulla on muuten pari sekkaa. Kello edellä, laitetaan oikeeseen. Nyt on oikeassa. Oliko vähän kevyt? Mulla meni vähän ohi. Meni itse asiassa ihan ohi koko jäähy. Hyvä koppi. Ei mene Annuselle tuolta. Ei saa mennä. Mä en siis, kuka Saksalla on niinku, ketä Saksalla on nämä ykköstykit? Saiderin lisäksi niin ei Saksan pelaajat kerro mulle oikein mitään. No Kahuun, vanha NHL-pelaaja. Hyvä seivi Annuselta. Mutta kun mä en seuraa Saksan liigaa, mä en seuraa Sveitsin liigaa, Ruotsia kauheasti, niin mulla on Suomessakin siis, totta kai mä tiedän nämä Mäenalaiset ja Puistolat ja kumppanit, mutta ei niiden pelejä tule katsottua. Ne ei ole niinku mitään dataa niiden pelitasosta tällä hetkellä. Noniin, se oli hyvä aave. Menipä jotenkin nopeasti. Miksei Manninen nosta jalalla? Siinä on 5 metriä laidasta tilaa, niin lähtee hakemaan poikittain. Aika kiva Markku. Toi Markku laittaa tommosia pikkupasseja, toi on kyllä. On upea nähdä. Mut silloin kyllä mä tykkään tosta Teuvo Barkon parista. Varsinkin MM-kisoissa, kun on enemmän tilaa. Just vaikka vähän heikompia maita vastas, niin noit voidaan oikeasti nähdä aika hienoja juttuja. Vähän kisutellaan. Upea nähdä oikeasti Barkov-kisoissa. Tää saattaa olla viimeisiä kertoja, kun me nähdään ainakaan niin kuin moneen vuoteen Barkovin. Mä kuitenkin luulen, että Florida, eiköhän näitä seuraavina kausina tule aika pitkälle menemään. Että vaikea nähdä, että Barkovi liian monta kertaa näissä kisoissa nähdään. Hieno. Ja ihan Barkov on ennenkaan tullut. Se saattoi vaan olla nyt, kun se ei ole pelannut tällä kaudella, ei päässyt olympialaisiin. Haluaa vähän tatsia. Mutta arvostan. Kyllä se kertoo jotain pelaajista, ketkä vittii tulla tänne ja ketkä ei. Ai, Puli oli aika kivasti siellä maaliassa taas. Hyvä passi. Ja Pulju antaa pikkuun, niin se Pulju on ollut aivan liekäistä erä. Kuokkanen sama, ei mitään dataa. Kisoja aika laitetaan skauttaukset kuntoon. Meidän kolmosketju, Räty, Kuokkanen, Pulju, ihan älytön. Ihan niinku oma lemppari saman tien.
Hienoa, onko häkissä? Ja merellä ohi. Ja hyvä haku. Näytti, että Grubauer varastikin siitä etusesta. Pahin jengi MM-kisoissa. Kyllä mä sanoin, että se Kanada. Mut Sveitsi on kova. Ruotsin jengi näytti paperilla vähän ohkaiselta, mun mielestä verrattu yleensä. En mä nyt jenkkeikään, siis jenkit on kovia. Matthew Tkachuk halusin 3 kullan klubi. Sanotaan, että eka Femman jälkeen, niin mun mielestä on ollut ihan hyvää peliä meiltä. Sen käytännössä ensimmäisen jäähyn jälkeen, maalin jälkeen. Tuosta olisi merellä voinut aiemmin laittaa 2-0. Ei puolesta käytöstä ei mene. Toivottavasti ainakaan. Siis tuntuuko musta vaan siltä, että Puli on pelannut niinku puolet tästä erästä? Hirveä rooli. Ja siellä se on ekana. Härkää. Joo, taas tää 3. 3 saa kyllä vastuut. Onko Pendon luottokenttä? Räätön, Pulju ja Kuokkanen. Avauspelikin on ollut eka erä hyvä. Hienoa, hyvä paine. Ja 4 antaa runtua. Hyvä on. Olisiko koppimaali vielä? 2-0. Vähän isommalla hymyllä erätauolla. Ja Heinola, coast to coast. Käy Heinola tekee 1. Hieno. Ja nyt Barkoville ammu. Hyvä yli. Ja ykkösketju. On kaunista. Pikku haku Teuvolta. Teuvollakin on näytettävää olympialaiset. Varmaan meidän huonoin pelaaja siellä. Nyt on ollut freeseitä eka erän kyllä. Ei se kyllä silti vedä ikin. Alright, semmonen eka. Siis hyvä eka erä. Mä oon tyytyväinen. Mitä mieltä chatti? Mun mielestä oli hyvä setti. Alku oli varovainen, vähän semmonen haisteleva, mutta saatiin se eka maali, niin vähän avautui siitä. Oltiin pelin päällä. Loistavaa. Otetaan tosta resetti. Mä laitan tänne valmiiksi ton toisen erän sitten toiselle erätauolle. Näin. MM-skabat on alkanut. Eikö se kuulu NHL Espoo Hall of Fame? No, pitäisikin kuulua. Onko Justus Annunen hyvä maalivahti Suomelle? No siis Annunen ja toi Korppari, niin mun mielestä ne on 50-50 mulle paperilla. Kumpi pelaa paremmin, niin pitäisi olla se ykkönen. En mä tiedä, onko meillä selkeät ykköspaperilla. Korppari on mulle niinku ihan lievästi, mutta Annunen oli kyllä aika kuumaton loppukauden. Ja se, että Annunen pelaa tämän ekan peli, voi meinaa myös sitä, että Annunen on paperilla alustava ykkönen. I don't know.
Tuntuu, että Barkov pelaa vähän samalla lailla, kun menee ekaa kertaa uujilla talvella. Ei mun mielestä Barkov näytti ihan Barkovilta. Eihän se Barkovihan näyttää aina tuolta, eihän se ota kauhean Sillä on vahva se suoja. Kauhean harvoin Barkov ei luistele. Kauhean usein Barkov ei luistele täysin. Taitava kuin mikäkin. Pitää niistä, sori. Hyvin pysynyt terveenä niinku. No mitä mä nyt sanon? En mä nyt kauheankaan. 3 kuukautta. Nyt on taas jotain. Nyt on kyllä paljon jotain liikkeelläkin, että ei sen puoleen. Herttel. Joo, voidaan painaa. Mä vastailen pariin kommenttiin, eikä Hertteli kuitenkin kerkiä aina. Ei sitä koko erää taukoa jaksa. Tää onkin vaan Barkovin training camp ensi kautta varten, että saa pelejä alle. Kyllä. Sun pitää tilata uusi Marner-paita. Ei todellakaan. Mutta jos mulla nyt kesän jälkeen jää vähän budjettia, niin mä kyllä ajattelin tehdä semmosen pelipaitatilauksen. Mä tarviin pelipaitoja. Mä tarviin uuden Matthewsin, mä tarviin Nylanderin. Uskaltaako ostaa McKenna paidan chatti draftin jälkeen? Uskaltaako? Mitä jos se on boosti? Mä en tiedä. Mä haluan eka nähdä McKennan Toronto-paita päällä, että ehkä sen paidan vitti jostain. Chatti voisi sanoa jotain muita paitoja. Mä en ole pitkään aikaa uusinut mun pelipaita koko ajan. Mä sanoisin, että semmonen 3-4 uutta paitaa voisi ostaa. Matthews, Nylander ja 2 muuta. Chatti sanoo, mitä mun pitäisi ostaa. En mä tiedä, Crosby-paidan mä oon halunnut aina. Tuntuisi vähän ehkä pahalta, jos mulla ei ole Crosby-paita ja se lopettaa vaikka uransa. Niin ehkä se Crosby on semmonen, että sekin varmaan pitäisi. Tatsukin mä oon halunnut aina, mutta nyt mennään aika vanhoihin jo. Ne pitäisi löytää Barkov. En ole todellakaan ostamassa Barkovia. Mä oon yhden Barkovin ostanut ja se meni giveawayhin. Mä en ole ostamassa toista. Barkov ei ole mikään mun lemppari muutenkaan. Että. Se oli syy, miksi Barkov oli giveawayssa. Marner kotia vieras. Ei oo mikään paitaa. Ei mikään mun niinku ihan lemppari. Mikään Suomi-paita olisi leija. Rantanen. Mä otan paljon mieluummin Heiskasen itse kuin Rantasen. Heiskasen paitaakin mä oon miettinyt aika usein. Toivottavasti Granlund tulee MM-kisoihin. Niin, olisi hieno. Jos Granlund tulisi kisoihin, niin vielä parempi chance. Menestyä. 2011 Mikke-paita, kyllä. Puljupaita. Puljupaita olisi hieno. Lainepaita. Ei lainepaidassa ole mitään järkeä, koska ei tiedä, missä Pate pelaa joka kausi eri jengistä. Niin. Kuka tietää, missä Pate pelaa ensi kaudella? Pedardi. No joo, Pedard olisi leija. Mulla ei ole Chicago-paitaa. Kenna on varma boost, asennevamma JNE ja Stemper Elite Series painaa melkein piste per peli. Siis nyt ihan NHL-draftista nyt yksi puhe tähän erätauolle. Toronto-fanina, tiedätte, että mä oon Toronto-fani. Mun mielestä Toronton on pakko ottaa McKenna sen potentiaalin takia. Se on kanadalainen, mun mielestä se vaikuttaa, se upside, mikä siinä on. Mutta mun mielestä pelillisesti just tällä hetkellä, unohdetaan potentiaali, niin Stemper on draftin paras pelaaja. Just nyt, jos jengi menee kaukaloon, niin mun mielestä Stemper on draftin paras pelaaja. Mua ei haittaisi, että Stemberi, jos Toronto varaa Stemberi, siis oikeasti. Mutta mä pidän McKennan upsidea vaan isompana. Plus se paine ottaa se McKenna, niin sun on vaan otettava. Siis ihan sama, onko, siis ei se ehkä kuuluisi olla niin, mutta jos sä otat Stemberin Torontolta, siis se, ei se kestä, fanit antaa vitusti niinku rapaa, ei pysty, sä et voi ottaa sitä riskiä, että McKenna on joku 130 pisteää ja jossain vaiheessa, et sä voi. Mutta sitten jos Stember on vaikka niinku vähän parempi kuin McKenna, niin ei se, niin. Sanotaan näin, että musta tuntuu, että McKenna niinku huonoimmassa tapauksessa on semmoinen 60 pisteää ja semmoinen vähän parempi maselli. Hyvä pelinrakentaja, hullu, mutta ei tee duunia omia, tosi kevyt fyysisesti. Ja silloin ehkä toi asenneongelma, mistä sanoit, niin mä oon vähän nähnyt semmoista samaa jäällä semmoista. Ei ole semmoista tiettyä paloa, mistä mä en tykkää kyllä. Vähän tosi löysä. Kutcheroviin sitä on verrattu. Mä näen tosi paljon semmoista samaa löysyyttä siinä. Mutta sitten parhaimmillaan mä näen sen vision, mä näen se boksi ulkopuolelta hulluja ratkaisuja. Mä näen, että se voi olla 130 pisteää ja NHL:ssä, jos kaikki menee niinku ihan nappiin, tiiäks. Ehkä Stemperis mä oon silleen, että toi äijä on 70-90 pisteen äijä NR:is piste.
mun on vaikea nähdä, että se on huonompi kuin se tai parempi kuin se. Silleen kauheasti, ymmärrätkö? Mielestäni Temper on ehkä vähän semmoinen safeimpi, mutta se Macken on upside just isompi. Noin mä niinku vertailisin niitä. Mut mä oon siis, jos katsotte mun Junnu-kisastudio Ruotsiin vastaan silloin, niin mähän siis rakastan Stemperiä. Siis aina kun mä annan Stemperiä, niin mun mielestä se on dominoinut niinku ikäisissä aivan niinku mitä halunnut. Pennanen hymyilee. No, milloin Pennanen hymyilee? Hei, haloo. Olisiko Masellin paita? Terve. Celebriini. No kun ei Celebriini oo semmonen, tiedätkö, jos mä ostan pelaajia, niistä pitää olla mulle sydäntä. Aho, sydämessä. Tavares ja Toronto oli joskus sydämessä. Tavares ehkä vähän vähemmän nykypäivä, mutta kuitenkin. McKinnon, no se on vähän... En tiedä, miksi mä ostin McKinnon paidan. En ostaisi kyllä uudestaan. Ja Tuukka Rask, all time favorite. Tiedätkö, Getzlaff. Ei joku Celebriini, niin se ei ole vielä. Penardi voisi olla jo pikkuhiljaa, mutta ei, Celebriini ei. Ei lähde. Rantanen. Vähän sama. Mä en ole ikinä ollut mikään iso Rantanen-fani. Voi mieluummin se Heiskanen. Suomi voittaa huomenna Unkarin 8-1. Aha. Dostalin paita. Oi. Seneken paita franchisesta. Hei, jengi ei huuda hertteliä, me voidaan jauhaa paskaa tähän chilliin. Millä joukkueella porukka haluaa seuraava franchise? Mulla on kyllä jo vähän niinku idea jo, mutta katsotaan nyt, jos joku mielipide muuttuu vielä. Peli jatkuu. No eikä jatkuu. Segras. Kikkapoika. No Segras on semmonen, että ehkä vois, mutta ei sit kuitenkaan vitte 200 käyttää siihen. Mua ei haittaisi, että mulla olisi Segrasin paita, mutta ehkä mä ostaisin vaan paljon paitoja sitten ennen sitä. Matt Sundin, legendaarinen. Olli Jokisen paita, oh my god. Capitals, Boston, Vancouver, Flames. Kanadan joukkueita, Boston. Boston olisi kyllä sairas. Toronto comeback. Mulla on tulos yksi video, jos on vähän niin kuin Toronto franchise samalla. Mutta se video keskittyy McKenna, pikku teaseri. Thompson, Makar. Mä en sitä Makari, siis itse asiassa mun piti ostaa Makari silloin kun oli McKinnon. Mä ostin McKinnonin, mutta siellä ei ollut makareita. Siellä oli vaan McKinnoneita. Mä ostin ton nykistä NHL-storista. Niin sit mä ostin ton McKinnon. Se oli ehkä enemmän silleen, että mä halusin ton Avsin reverse retron silloin, joka mun mielestä oli ihan törkeä hieno. Ei ollut makaria, niin mä halusin sitten McKinnonin. Okei, hei, pelataanko hertteliä tässä? NHL-pelaajien arvauspeli. Ehkä täältäkin keksii sitten joku pelipaida, jonka haluaa ostaa. Ulala. Jos on ottaa minkä sitten hankin puljupelipaita. Pulju. All right. Yes sir. Siluetti. Eli eikö tää tullut just tää pelaaja? Hei, tämähän tuli just. Mut joo, jos ette tiedä mikä herttelo, nyt aloitetaan uudestaan. Tää oli joku, mikä se oli? Ellis. Se oli tää äijä. Ei ollutkaan itse asiassa. Ei oo sama. Okei, näytti ihan samalta. Mutta herttelissä... Ei kun on. Mitä? Veskari Kanukki. Mitä helvettiä? Nyt mä oon ihan sekaisin. Mut joo, herttelissä joka tapauksessa. Tässä on pelaaja, jota sä arvaat niinku kuvan perusteella. Sitten tää antaa sulle aina niinku vaihtoehtoja, että oot sä oikeassa vai väärässä. Eli nyt mä arvasin Colton Ellistä. Heitetään joku vähän parempi veskari tänne, niin saadaan parempi esimerkki. Vaikka Tage Thompson. Tai anteeksi, Logan Thompson. Niin sitten tää kertoo sulle, että okei, veskari osuu, Kanada ikä osuu, tai Kanada osuu, ikä osuu lähelle, eli lähelle 29, mutta pelaa lännessä. Eli lännen veskari ja kanukki. Veskarit mä kyllä tiedän aika hyvin. Mutta just silleen, että kanukki veskari lännestä näyttää about tolta.
Mennään vaikka Demkolla. Se on kyllä alle 29, mutta antaa vähän kuvaa kuitenkin. Divari osui oikein. Pacificin divisioona. Ja Demko on itse asiassa jenkki. Mitäs Aiden Hill? Se osuu samaan divariin. Yli 30-vuotias. Siis Demkokin on jo 30. Siis sairasta. What the hell? Okei, Kanukki. Pelinumero on alle 33. Yli 30-vuotias Kanukki Pacificista. Ei pelaa Vegasissa. Okei, ketäs Pacificissa on? Edmonton. Ei toi mikään Skinneri oo. Eiks Binnington Voiko tää olla Binnington? Ei kun numero on alle 30. Ei tää on Binnington, mutta otetaan lisää dataa tästä näin. Joo, ei me saatu mitään. Ja St. Louis on itse asiassa Central-jengi, joo. Pacificin divari, veskari, Kanukki. Pieni numeroinen, tai alle 33. Yli 30. West Pacific. Ei saa lukea chattia vielä. Jere on nyt hiljaa hetki, kun mä keskityn. Mietitään poffijengejä. Anaheim. Dostal Husso, ei. Losissa on Kemper. Olisiko tää Kemper? Ei ole Kemper. 31-vuotias tasan. 31-vuotias tasan. Ikä me tiedetään. Se on yli 30, mutta alle 32. Se on 31-vuotias kanadalainen. Pacificin divisioona. Meillä on 2 arvausta. Nyt pitää mennä kyllä chattiin jo. Carter Hartti. Ei chattikään tiedä. Skinner. Monteboltti. Tää on lännen pelaaja. Pacificin. Tää voi olla joku 4-veskarin 3-veskari. Carter Hart. Ei oo Hartti, kun tää... Siis te ootte moni nyt laittanut tätä Harttia, mutta ei tää Hartti. Joo, ei tää Hartti. Ei se ole Vegasin veskari. Meillä on 1 veskari hei enää. Colton Ellis. Tossahan se on. Siis se on tää lännen veskari. Come on chatti, pitää saada tää nyt. Tää lännen veskari, kanadalainen, 31-vuotias. Carl Petersen. Petersen on Kingsissä. Ei osu. Ei siis, mitä voi olla? Iso striimi, kukaan ei tiedä. Oh my lord. Onko päivitetty pelaajatiedot? Mun mielestä tää on vuoden vanha peli. Vuoden vanha peli, mutta tää on joku jäte nyt. Ei oo kukaan huikea. Lauri Markkanen, Connor Ingram, no otetaan se vaikka. Osuu ainakin about. Matt Murray! What the hell? Seatlessa. Pelasko Murray NHL-pelejä viime kaudella? Venaas hetki. Nyt kiinnostaa. Mulle Matt Murray on niinku ihan lopettanut pelaaja. Mut hei, kaksinkertainen Stanley Cup voittaja. Siis Matt Murray pelasi 5 peliä viime kaudella. Kattokaa. On se 922%. Käsittämätön kassari. Nyt on tullut vaikea chatti, nyt on tullut tosi vaikeat kyllä. Tammenpää. Terve. Okei, hei 2 minuuttia enää erätaukoa jäljellä, ei kerätä pelaa toista. Toiseen erään. Kuka tekee Suomen seuraava? Ei edes kysytä Saksa. Eihän Saksa mitään maaleita. Mikäs siellä on Kanadan pelistilanne? Ja 2-0 Kanada. Ei, ja Celebrity ei ole pisteellä. Älä jaksaa. Fantasy menee ihan vihkoon, äijätte pisteitä. John Tavares. Tavares ja Raili. Ai että. Toronton miehet siellä. MP Liekiheiten. Sytyttävä. Parkkalimmo paitaa. Vielä sytyttävämpi. Kyllä Suomen toisen maalin tekee Pulju. No Pulju on ollut kyllä freesillä jalalla. Kuokkanen, Heinola. Heinola voisi tehdä. Hämeenaho, Barkovi. Joo. Barkovilla on kyllä kova. Musta tuntuu, että Barkov saa meidän YVllä niinku parhaat tontit. Hämeenaho. Heinola, koska Heinola tarjoaa jokaista maalista shottikerroksen Kankaanpään siilissä. Onko fakta? Katsotaan tuo Ruotsin jengi. Niin siellä siis Ruotsilla on Ivar Stenberg ykkösessä. Ai että.
Pitääkö laittaa, pitääkö ottaa Toronto Scouting-lasit nyt? Mennä katsoa Ruotsin peliä. Ivar Stenberg Björkki pelaa Raymondin kanssa. Siis Raymondin viereen on laittu 2 18-vuotiaasta. Mitä? Siis Ruotsilla on kyllä aivan junnunippu. Tämä on ihan käsittämätön. Mä en muista, milloin Ruotsilla on ollut viimeksi näin huono joukkue kisoissa paperilla. Musta tuntuu, että Ruotsissa yleensä ihan tykkii jengi. Nyt on kyllä Ruotsilla heikko. On heikko joukkue. Alright, erä jatkuu kohta. Jos sä teet sen, olet valmis lähtemään Ruotsiin. Tänne ei ole enää mitään. Läppää hei nyt. MP Hämeenaho. Mikäs siinä, sniperi. Mä sytyn aina raitin pelaajille. Junnukin se olisi ollut hyvä. Ei vielä sama enää toi aikuisten kisoista. Voittaako Suomi Euroviisat? Joo. Nyt jos koskaan. Alright, kiekko tippuu. Ottaako minä taas 4? Penno kyllä rakastaa laittaa 4 tänne näin. Kiekko tippuu. Pudota nyt se kiekko. N-Y-T. Nyt. Jes, ja mä laitan taas. Chatti aina piiloa silloin, kun peli on käynnissä, niin chatti ei sitten spoilaile mitään. Laitan sen aina tauoilla sitten. Ja merellä. Oisko 4? Björrinen. Aika kiva rystypassi. Nyt on ripari siinä. Onko häkis? Mitä? Ja mailla poikki! Mihin paikkaa? Mitä helvettiä? Mä täällä tyhjä maali ja mailla paskaksi. Älä jaksa. Siis mitä tossa tapahtuu? Siis ihan sairas pelastus Saksan pelaajalta viivalla, mutta oliko Määttäjä, joka olisi päässyt laittaa tyhjiin ja mailla paskaksi? Ihan järjetön. Siis ihan järjetön. Tuliks nyt, kummalle tuli 6 pelaajaa? Suomelle? Ei helvetti. Mä haluaisin nää replayn tosta äskeisestä. Tässä. Sairas pelastus Saidarilta. Ja oikeesti Määtälä menee, voiko sulla huonommassa paikassa mennä mailla paskaksi, kun Määtälä meni? Pikku 360 pelastus. Millä reflekseillä? Terve. Siinä on niinku puolustaja parhaimmillaan. Ja Barkko vaaveella. On se. On se. Noniin, olisiko yhtä hyvä AV kuin siinä ekas eräs? Tiukka paikka. Ja Barkovi. Onko alivoimalla? Kiva passi, terve! Oi. Kyllä siis Barkovin toi peliäly erottuu aika selkeästi tällä kentällä. Manninen voisi laittaa, tosta olisi Matthew Tatsak laittanut kiekon pussiin. Suoraan logo. Surkea ratkaisu. Kattoko Ekin viisut? Totta kai. Tai no ei se kyllä totta kai ole. En mä ikinä ennen Oonaa kattonut, mutta Oona on saanut mut katsoa. Me ollaan katsoa Oonan kanssa joka viisut. Sori, nyt mulla on kello muuten itellä 4 sekuntia jäljessä siitä, missä mulla on oikeasti toi. No niin, mutta tässähän sen saa, tuli heti katko. Näin. Oli liki mun Manninen veikka. Se joo, siinä oli tontti. Oli kyllä sairas toi Saiderin pelastus.
Onko sulla Elisa? Ei. Hyvä aave, tapetaan peliä taas Saksan päässä. Meillähän on vaarallisempi aave kuin Saksalla YV. Hienoa, ja läpi. Kuka siellä on? Onko Lundell? Ei saa haltu. Miten Saksa nukkuu näin paljon? Melkein 2 läpäriä yhdelle aavelle. Oho! Lundell Bambi luistimilla. Hei, loistava aave. Taas tapettiin. Paitsi tapetaanko? Tapetaan. Ai, iso koppi. Nyt oli Annuselta Maria. Aika hyvät tonteet pääsi Saksan mies laittaa rannetta. Tää on kyllä ei tiedä niinku yhtään näitä Saksan pelaajia. Saksan mies. Se osuu ainakin oikeeseen. Ja syvä. Päälle vaan. Hei. Onko keskellä? Ui. Ai, vähän pusku Heinolla nyt. Mut tykkää, mun fantasy-pakki. Lähde hakee vaan, rohkeasti. Isoilla bolseilla. Ja 3 kentällä taas. Pulju dominoi. Anna niittiä sinne. Mä oon tykännyt meidän avauspelaamista tähän peliin. Totta kai Saksa nyt ei liikaa laita tuota painettakaan, mutta ollaan päästy kyllä hyvin 1-2 passilla ja alueet pois. Ja ne on ollut lavassakin. Nyt muuten laitettiin, oliko kuokkaset pöksyt tuossa keskialueella? Hyvä on. 3 tekee 2 maalia tässä pelissä. Se on Kamu Sadonen. Teimme nyt, kyllä mä sanoin, että me ollaan lähtökohtaisesti oltu parempia tässä pelissä, mutta ei nyt mitenkään niinku ylikyläukkoja täällä olla oltu. Niinku ihan täysin dominoitu. Mut kyllä tossa toi Mannisen läpäri, Määtän katkenut maila, Saiderin pelastus. Tää 2-0-3-0 voisi samaan aikaan olla. Mutta on Saksallakin ollut pari tonttia. Ei mitään ihan A-luokan paikkoja, mutta pari semmoista perushyvää kuitenkin, mitkä Annunen on kyllä händlännyt hienosti. Ja Barkov, mitä keksii? Oho, puskee laidasta. Noin 100 varmat laittaa keskelle. Miten on noi auki? Iso! Okei, se oli... Mä katsoin, nyt puolusti Matin palo hyvin, mutta oli boksi. Mutta oli kyllä hyvä. Oli hyvä pelastus. Matin palo tässä pelastaa maalin tossa äsken nimittäin. Ei vaan hassutellut Saksan lipun kanssa. Mitä ihmettä? Mä katsoin Wikipediassa Saksan lipun. Mörö. Katsotaan mitä chatti välillä näkyy. Noin. Lähtiin Kiekko Espoon junnujen päälle. Joo, mä muistan vuodessa. Terkkui sinne. Ai, osuks
Tässä on sun laita aika ikävästi tää Saksa. Mutta oli hyvä boksi kyllä. Hyvä boksi Matin palolta. Näytätkö peliä? Ei näy peliä täällä. Peli ei näy kuin MTVltä ja Viaplaylta. Muualla ei saa näyttää. Oli kyllä aika klutsi jäähy Matin palolta. I do my style, pää kiinni. Oi. Ihana puli. No niin, 3. alivoima. Katsotaan, siis meidän Avehan on ollut ihan eri omasta, mutta ei näitä nyt ihan liikaa voi antaa. Mutta ei ole semmoinen fiilis, että tässä nyt olisi mikään niinku hätäkään, että... Mä en oikein tiedä, mikä Saksan visio on tässä YV:llä. No on pari vetopaikkaa sanottu, on vähän kauemmas keskustaa pelattua parilla syötöllä. Ne on maali eteenpäin ollenkaan koko pelissä vielä. Nyt oli poikkari aika ikävästi auki. Tostakin ammattimies laittaisi one-timerin tai haltuun ja veto heti, mutta jää liikaa neppaille Saksan mies. MP Toronto saa mäkkennä. Seksiä, unelmaa. Voiko olla muuta MP:tä? Märkä uni. Tää on siis, nää Saksan YV:t on ollut siis aivan katastrofaalisia. Siis kyllä ärsyttää sellaista niinku saksalainen. Tai niinku Saksan fani kattoo tätä peliä. Ei ole niinku mitään aikaan 3 YV:llä. Enää 15 sekuntia tätäkin jäähy. Sitten nämä YV:t on jotenkin mennyt ihan sekunnissa. Hyvä keskusta tiivi. Noin 5 sekkaa, niin Matin pallo pääsee. Noin, ja purku. Loistava. Kuka siellä on? Matin palo? Hyvä haku. Herkkäkatinen Matin palo. oli hyvä yritys. Kämme katto. Grubauer oli hyvin messissä. Eikä tainnut mennä ihan rima alle ratkaisu. Siis joo, peli on 1-0, mutta ei tässä kyllä niinku... Ei tässä mitään hätää ole. Mutta ei se toisaalta, tarvittaisi kyllä se 2-0, ei se vaadi kuin yhden paikan, niin Saksa on back in business. Pelitaso. Tuntuu siltä, että Suomi voittaisi tämän olisi koko peli alivoimalla. Niin, no siis rehellisesti niin alivoimalla siis maalipaikathan on ollut 50-50. Kuulitko se aamun drone-jutu? Joo, mä oikein tiedän, mitä tapahtui. Erikoinen uutinen, kun heräsin aamulla. Saanut lähteä himasta pois. Olikohan monessa läpiä urallaan Matin palolla? No joo. Ei montaa ollut. Saksa nukkuu. Jep. Saksa kyllä nukkuu. Mutta pitäisi iskeä. Mitä se sitten kertoo meistä, että me johdetaan vain 1-0? Mutta on tässä tontteja. Ihan hyvin me ollaan pelattu. Ei saa olla liian negatiivinen. Hempä kun Tappara voitti mestaruuden. Nolla fiilis. Paras jengi voitti. Ei sit pääse yli eikä ympäri, mutta eihän siitä kukaan muu kuin Tapparan fanit tykkää varmaan. Sama jengi voittaa 4-5. Edelleen Kanada johtaa 2-0. Katsotaan Mä laitan sen tuloksen tähän, niin mä voin välillä heittää. Niin Stemper on tehnyt maalinkin, mutta se on hylätty. Oho. Vitsi mun on pakko katsoa vähän Ruotsin pelejä. Harmi, kun se McKenna ei tullut kisoihin. Sehän piti alun perin pelaa Kanadalla.
Ois päässyt kattoo ihan aikuisten peleissä. Sitten se olisi skauttilasit käynyt kyllä kuumana. Mitä jos Stember laittaa jotkut ihan tykkikisat? Edelleen ei mua haittaisi se Toronto. Stember on hyvä. Joo, Draisaitl ei pelaamassa. No niin, ja 3 taas täällä. Näin. Hei! Nyt pitäisi saada ote taas pelistä. 1 vihellys meillekin, niin toisella yvällä tehtäisiin saman tien. Heinola toimittaa se pulju-ohjaus maali edestä. Pystyykö puolivälieristä enää tulla ketään kesken kisoja? Eikä silloin mitään väliä, että missä vaiheessa turnausta. Vai pitääkö ne leimata ne? Mä en itse asiassa muista. Pitääkö ne leimata jossain tietyssä kohtaa? Mun mielestä puolivälieriä voi tulla vielä. Ainakin. MP Matin paljon maali Suomi-Ruotsin olympialaisessa. Sairas sniperi. Mäkin hakentui terapiaan ja muutenkin, kun tulee Torontoon. Älkääs nyt. Kotia. Oman kylän poika. Kotia. En mä tiedä, oliks McKenna. Oli se mun mielestä jostain sit Toronton läheltä. Ellei mä nyt ihan väärin kattonut. Alright. Hyökkäyspää aloitus. Mitä keksitään? Tärkeä aloitus. Ja Lundella hoitaa nää. Joi. Ei saa mennä Annusesta läpi noin mailla. Mun on itse pitänyt ostaa, tai mä tuun ostaa nyt ihan tässä lähiviikkoina, niin maalin tuolle takapihalle itelle. Laitetaan mailapeli kuntoon ensi kaudeksi. Veskan mailalla vetää 1000 vetoa tossa kesäaikana, niin pitäisi olla mintes sitten. Ja no. Ei. Vähän nyt tappo meidän momentumiin on jäähyt. Oli hyvä vaihe ennen niitä bokseja. No niin, me ollaan vähän helisemässä jopa. Saksan paras mylly kyllä tähän peliin. Ei mihinkään. Vieläkö pysyy? Ei kai. Ei toi ei mene ikinä. No niin, peliä nyt. Peliä. Milloin Eki Suomen maali? Heti kun Pendo soittaa, että Tammenpää maaliin, niin I am ready to go. MP, kun sun NHL-mestariveikkaus meni vituiksi, kun Kolo voitti Minne. No mulla oli itse asiassa Tampa ja Minnesta finaalissa. Mulla on mennyt aika vihkoon nää. Vegas on mun ainoa veikkaus top 4, joka meni oikein. Surkeet. Saanko sun Veskan mailan? Vasikan mailan? Saanko sun Vasikan mailan? Vasikan maila on kyllä aivan uusi sanonta. En oo tommoista kuullut ennen. Et. Sitten kun mulla rupeaa olemaan noita tarpeeksi jotain vanhoja, niin sit mä voin ruveta jakaa niitä. Mutta niin kauan kun mä tarviin kaikkia mun omia mailoja, niin en mä voi niitä jakaa eteenpäin. Kuuluuko täällä peli? Täällä ei kuulu eikä näy. Tää on kisastudio. Katsotaan kimpas peli. Näette mun reaktiot. Onko kamat tullut jo? Ei oo tullut vielä. Haluan nähdä, kun Aho nostaa kannun. Niin, no siis, mä en Karolainasta tykkää itse yhtään. Siis en yhtään. Mä tykkään Ahosta. Ahon puolesta joo, Karolainan puolesta ei. Mut kyllä mä niin kuin ehkä noista jengeistä jotain jäljellä, niin ehkä jopa kuitenkin kannattaisi sitä Karolainaa. Just Seben takia. En kyllä muuten missään nimessä. Ei kai taas tullut boksia.
Älä jaksaa. No niin, justiin. Sama mies taas. Siis tää on 1-1 ihan kohta. Vaikka Saksa ei saanut mitään aikaa YV:llä, niin on se pakko olla. Ja 4. Ollut aivan sairas. Siis aivan kauhea erä. Eikä edes niinku mitenkään muuta, mutta näiden jäähyjen takia. Ei ole saatu mitään momentumia niinku tähän peliin. Kuka voittaa Stanley Cupin? Kyllä se Coloradot haisee tällä hetkellä. Tosi isosti. Mutta on yllättynyt, jos Colorado ei ole finaalissa Carolinaa vastaan. Paitsi Montreal pudotti musta Stanley Cup-suosikin. On ollut aika hyvä. No niin, mä laitan chatin taas veke tosta. Alright, kestetäänkö? Kestetäänkö chat? Puolet erästä pelataan AV:lla. Kaivataan kyllä verta nenästä tällä hetkellä, että ei niinku sen puoleen. No niin. Ja keskusta tiiviinä. Kun Saksan pitää jotain keksiä tähän, ne ei pääse yhtään tuohon maaliin eteen. Ja se, mutta ei ne saa oikein, ne saa yhtään vaarallisia kuteja. Vähän pyörii täällä ulkopuolella. Ei ole ratkaisijoita. Jos toi on paras, mitä saa aikaa, että Sider vetää tuolta viivasta ekaa äijää, niin otetaan vastaan. Matin Palo on hyvä erä. 6 min boksia, epäonnistunut läpäri. Joo, ei ole ihan lähtenyt nyt. Oli jotain huhua, että Jussi Ahokas tulisi Torontoon valmentajaksi. Ei se ole tapahtumassa. Ei Toronto ei tule ole ensimmäinen, joka palkkaa eurooppalaisen päävalmentajan. Ei todellakaan. Kyllä siellä ollaan niin hometown Canada boys, että eikä se Cassidy ole todennäköinen, jos se haluaa tulla. Se olisi jopa aika hienokin. Mä en alun perin halunnut sitä, mutta mitä enemmän mä oon miettinyt, se Cassidy olisi kyllä aika jees. Ja Barkov tekee läpäristä. Ai. Yrittikö one-handeria? Vähän jäi piippuun nyt, jäi piippuun läpäri. Hyvin Saksan pakki sai pelattua, mutta kyllä Barkov vähän löysästi pelasi. Ja Teuvo, kuinka monta läpäriä? Maria. Ei Teuvolla riittänyt jalka ihan päätyy asti. Siis oikeasti Suomella on paremmat paikat tässä pelissä AV:lla kuin YV:llä tuolla Saksalla. Taas me ollaan tapettu 1,5 minuuttia tästä jäähystä aivan niin kuin noin vaan. Mitä ihmettä? Oi Jeesus, tää Saksan ylivoima. Noniin, no mutta eka 2 tapettu. Oliks 0 vetoa edes Saksalla? Jos jotain positiivista, niin siis AV on ihan hullu. Mut kyllä täytyy sanoa, että paljon menee tämän Saksan YV:nkin piikkiin. Se on ollut niinku aivan käsittämätöntä tekemistä. Nimenomaan huonolla tavalla. Siellä on niinku 1 aja maali eessä. Seisoo vaan. Ei ole mitään tilaa. Se on niin tärkeä se maali, jos äijäkin tossa. Nyt on 2 äijää. Nyt saa vähän paremman näköisen pyörityksen. Nyt oli hyvän näköinen. Annunen hyvin mukana. Se on niin tärkeä YV:llä, että sulla on siipiäjät vaarallisia. Saksan siivet ei saa oikein. Ei ole kauhean vaarallisia. Se yksi Draisaitteli puuttuu sieltä. Jes. Ei tainnut olla kuin minuutti enää. Annunen on AV on meidän YV, just ne. Voiko tulla Euroviisusta kisastudio? Hetkinen, ei. Barkko pyörittelee päätä. Hyvä koppi Annuselta. Et saa Ahon paitaa.
Hyvä purku. Ja 30 sekkaa enää. On kaunistaa. No niin, pelattaisiko sitten loppuerä ilman bokseja? Ja keskusta tiiviin. Oho. Ei. Mitä Saksalla 1 maalipaikka 4 minuutin YV:llä? Onko ollut 2 vai 3? 3 maalipaikkaa Saksalla siis koko pelissä. Noilla YV-tonteilla. Annunen olisi sittenkin ollut fantasy ihan hullu sinne maaliin. Noniin, ja toiseen suuntaan. Onko Puistola? Aika kiva Toudregi. Hyvä haku. Sytyn yritykselle. Hui. Ja päätyy. Päätyy ja perää. Just näin. Onko Lundeleko? Ei. Hieno. Ja keskelle. Onko siellä? Ei. Kolmonen kentälle. Ja yli. Tarvittaisiin vähän pidempi pyöritys nyt tonne Saksan päähän. Ja haluais kyllä, ei tässä niinku hätää ole, mutta toinen maali olisi pelin kannalta kiva. Ei tarvitsisi jännittää sit liikoja. Kenen paita sulla on? Tää on tämmönen tyhjä paita. 2-2 selässä, nimi on tyhjä. Suomen jääkiekkoliitto lähetti tämän mulle joskus. Mä en siis tiedä yhtään, kenen paita tää on. Ikinä tiedä. Mä en tiedä, onko tää joku varastopaita, onko tää niinku... Mutta tässä on A rinnas. Mä oon aina miettinyt, että tää on joku Suomen... Joku sanoo, että tää voisi olla Pokan paita. En mä tiedä. Hintsi sanoi joku. I don't know. Mä yritän miettiä niinku yksittäisiä pelaajia, mitä ne on pelannut tässä pelissä, mutta ei mulla niinku... Ainakaan epäonnistujia, niin... No Matin Palo on selkeä. Matin Palo pelannut surkein peli, mutta muuten muista Barkko pelannut hyvän matsi. Olisi ihan hyvin voida olla pari pistettä enemmän. Teivo on ollut ihan freesi. Se kolmoskenttä on ollut hyvä. Mun mielestä pakit on yleisesti ollut hyviä. Nyt on hyökkäyspalautus 1 askissa. Mitä kehitellä? Barkko voittaa nää. Noi, aivan 100-0. Musta tuntuu, että mä sanon aina Suomessa, ihan sama mikä turnaus, että Suomelle on maalintekijöitä. Se mulla tulee jotenkin aina mieleen näistä Suomen matseista. Hyvä haku Mannisalta. Ja Barkov. Millä liikkeellä? Ja nyt ei voi koukia yhtään ylimääräistä. Hienoa. Ja toiseen suuntaan.
Jotenkin outo peli ollut. Ei haise peliltä eikä menisi 1-0 tässä 3. erää. Tässä on vielä vajaa 3 erää jäljellä. Hyvä peli. Jos todennäköisesti ollut häkki, olisi mennyt maaliin. Mä en tiedä, onko Lundelin löydetty oikeat ajat tuohon viereen. Edelleen Puistolaa, en ole yhtään nähnyt, mitä se on pelannut. Hei, muuten Ruotsi on tasoittanut. Niin kuin se omassa jengissä. Onko se semmoinen pelaajatyyppi, joka sopii Lundelin viereen? Hämeenaho, mä kyllä näen Hämeenahon ja Lundelin hyvin kimpas. Raiti Sniperi siellä Lundelin viereen. Kuka teki Ruotsin maali? Larsson. All right. Yksi 4-5 erää jäljellä. Hienoa. Ja viivan kautta. Ai. Ei osu. Nelonen. Olisiko Björnin se pukukoppi maali? Ja paine. Just näin. Hienoa. Se oli 4. näköinen karvaus. Ui. Voitko tehdä NL 26 vidin? Sunnuntaina tulee kuule. Uuden Bia Pro-hahmon syntyminen. Eikä edes Bia Pro, jotain ihan muuta peliä, mutta niinku kuitenkin Tammenpää kuopattu. Tammenpää on lopettanut uransa. Eikä paljon ole chattia. Koko aika tässä luetaan. Mikä tässä on homman nimi? Kuka Suomen paras pakki kisoissa? Oisko... No mulla on isot odotukset siihen Heidolaan. Se on varmaan kiekollisesti meidän niinku, ainakin siltä odotetaan eniten kiekollisesti. Mutta varmaan paras overall pakki, niin kyllä mä nostaisin sen Jokiharju itse. Jos mä, sanotaan näin, että jos mä yhden ajan haluan tuonne 60 minuutiksi, niin se olisi Jokiharju. Ja 10 jäljellä. Tästä erästä ei jäänyt kyllä muuta kerrottavaa kuin jäähyt. Joo, mitä siitäkään Saksaa jäi vetänyt. All right, sorry, mä unohdin timeri käynnistää, mutta semmonen erä. Joo, ei siis, jos sä oot puoleterasta boksissa, niin se on vaikea saada oikein mitään otetta. En mä tiedä, mikä fiilis chatille jäi. Laitas teet näkyviin tästä tohon. Milloin seuraava pelilive? Varmaan ensi viikolla keskiviikko alkaa franchise uudella joukkueella. Mikä ikinä se sit onkaan. Laitan tästä, että 3. erä. Yes, sir. Kenen maille sulla on tuolla takana? Tai kenen nimmarilla? Tää on mä sain Warriorilta silloin. Samalla kun mä menin suunnittelemaan niitä varusteita, niin Pekka Rintän nimmarilla. Tää on hieno. Mun pitäisi jotenkin, siis mun setup on muuten, mä tykkään mun setupista tästä uudesta, mutta tää tila on tosi tyhjä liveessä. Mä tarvisin tähän jotain. Mä mietin, jos mä hommaan joku taulun. Sitten mä mietin, että jos mä tän saisin jotenkin niinku liimattua tai teipattua silleen näin. Mutta ei sekään sitten kauheasti niinku erotu siitä. Mutta tää siis muutenkin, tiedätkö, kun mulla on nyt paitoja, mä halusin mailoikin jotenkin silleen hienosti johonkin, mutta en mä tiedä. Ei tähän
Pitäisi jotenkin suunnitella, mitä ne sais. Ruotsissa on kavennuksia. Joo, me näin. Tarvitaanko puhe kolmanteen? No ei, oli kyllä sen verran löysää, että melkein tarvis. Mutta eikö puheet ole sitten pudotuspeleissä vasta. Ellei nyt Saksalle hävitä. Eihän me nyt Saksalle hävitä, come on, hei. Mä laitan muuten tässä samalla, kun nyt ollaan kuitenkin erätauolla, niin mä laitan kuule Ruotsi-Kanada. Mä otan Ivar Stenberg Watch Party. Watch Partyn tähän 10. Oli todella mauto erä. Siis ei tapahtunut yhtään mitään. Me oltiin boksissa koko aika. Saksa sanoi mitään aikaa YV. Meillä oli pari läpäriä. Se Saideri hullu pelastus, mutta joo, ei saatu otetta noiden bokseen takia. Hei, nyt joo lähtee kyllä bännille hetkessä. Siis älkää laittako näitä samoja viestejä oikeasti koko niinku liveä tänne. Se on ihan todella outoa. Vaisu toinen erä, kyllä. Olihan se. MPS Mikke tulee. Mikke oli huikea. Siellä se Stenberg on numero 41. Noniin, Toronto-fanilla tarkat silmät. Heitä sille Stenbergille sekin. Kato Ruotsi YV:llä heti, kun laitoin tuota lähetyksen käyntiin. Kato Ruotsi tasotti. Lucas Raymondi. Saiko Stenberg pisteen? Mulla ei ollut Ruotsin pelaajia mun fantasissa. Hei, kertokaa, jos te pelasitte sitä fantasia, että millaisia joukkoja teillä oli. Mä kysyin tuossa live-alussakin, mutta se meni silloin mulla vähän ohi. Mä en tiedä, laittaako kukaan silloin. Onks mulla kukaan saanut mitään pisteitä? Ei oo muuten saanut. Mulla on Celebriini Kanadalta, sit mulla on Suomelta Pulju ja toi Heinola. Mulla on Tsekiltä vikat 2 pelaajaa, Volli maalis. Oli muuten hyvä veto Raymondilta. Gravesin rällän kautta. Scout Pammenpää, kyllä. Toronto voisi laittaa jopa mun vastuulle. McKenna vai Stenberg. Mut ihan sama, vaikka joku scoutti on silleen. Siis oikeesti, jos joku scoutti on silleen, Stenberg on parempi. Tai sanotaan vaikka, että jos Toronto-huoneessa on 12 scouttia, niin sitten 6 on silleen, että Stenberg on niinku parempi. Mä ottaisin Stenbergin, mutta se ero on hiuksen hieno. Et sä, ei Toronto tule ikinä ottaa Stenbergin. Se paine on liian iso ottaa Gavin McKenna. Ja McKennahan pelasi aivan tykki loppukauden. Että jos drafti olisi ollut junnukisojen jälkeen, niin sittenhän Stenberg olisi varmaan ollutkin jopa 1. Oliko NHL Draft Rigged? Siis jengihän tykkää heittää huumoria tosta, ja kyllä mäkin tykkään heittää huumoria, että ei se nyt sattumaa, että Bedard meni Chicagoon ja McKenna Torontoon ja tiedätkö näin. Mutta mietitään käytännössä nyt tätä, että NHL Draft Rigged. Miten se voisi käytännössä toimia? Oikeasti. Miten se käytännössä toimisi? Kaikki näkee, kun ne pallot pyörii siinä ja sieltä tulee aivan randomilla ne pallot. Ja eri kombinaatiot meinaa, että eri joukkoja voittaa. Miten sä voit riggaa sen? Niin kuin käytännössä. Eikä vaan sillä, että täällä trollataan, että hei, Torontolle riggaa. Miten se käytännössä voisi toimia? Sitä mä en ymmärrä. Mä en keksi mitään tapaa, miten sä voisit riggaa sen. Nyt peliä oli 2. liian laimea. Jep. Laitan Moritz Seiderin joukkueeseen. Okei, aika riskihaku. Otat, että Saksa tekee Suomea vastaan kappeen. Mutta jos joku Saksan joukkueesta, niin sitten Seideri. Uutta Toronto franchise-modea ootellessa. Niin kuin mä sanoin, tuossa lähiviikkoina videomuodossa on tulossa jonkunlainen semmonen. Kumma ottaisi mieluummin MM-kisoihin, Husso vai Annunen? Kyllä mä sanoin, että Annunen on tällä hetkellä parempi maalivahti mun mielestä. Ero on pieni. Siis jos vertaa vaikka Korppari, Annunen, Husso, kaikkihan on NHL kakkosveskareita. Ehkä Hussolla eniten aikoja ollut viime aikoina Farmissa, hei nyt taas Stenbergilläkin jakko. Pelas se heti eteenpäin. Mä katson 4-1 kiekko. Rantanen vai Barkovi? Barkovi otan omaa jengiä. Ainoa asia, missä Mikko Rantanen on parempi, on ylivoimalla. Ja ylivoimalla ja maalinteossa. Siinä on 2 asiaa, missä Rantanen on parempi. Kaikilla muilla osa-alueilla mä otan Barkovin mun joukkueeseen. Se näytettiin hidastuttuna se pallokone draftissa, niin näyttihän se oudolta, niin kuin monet sanoivat, että sinne oli toinen pallo menossa ja sitten se magneetti olisi imassut sen Toronton numeron sieltä.
Mut miten toi niinku... magneetti pallossa ja sit se imasee sen. Ei, mulla on vaan siis tosi vaikea nähdä. Mut siis sanotaan näin, että se... Mäkin kuuntelen urheilukästä, että siinä kyllä sanottiin ihan hyvin, että kaikki noi isot noi isoimmat ykköspikit on aina mennyt johonkin isoon joukkueeseen. Varmaan niin kuin viimeisen 20 vuoden aikana. Penssi oli aivan kusessa taloudellisesti, kun Lemieux lähti, Crosby meni sinne. Sitten mitä tässä on? Kane Taves, vai menikö Kane ykkösenä? Taisi mennä Chicagoon silloin. Stamkos Tampa Bayhin, Celebrini San Josehe. Chicagon pedardi. Who knows? Kyllä se sattuu olemaan laji kuin laji. Mä seuraan koristakin aika paljon. Koriksessakin usein ne kaikista hypätetymmät pikit niin menee johonkin semmoiseen markkinallisesti fiksuun joukkueeseen. Niitä voi kyllä rikata. Pallojen paino on joku millin koko ero ilmavirta. Niin. on kyllä meininkiä. Se on kyllä. Torontolla 2 chanssiä ollut. Ne on 2 kertaa ollut siinä draft-lotterissa, eli viimeisen 15 niin kuin, joukossa siinä draftissa. Oi, kuka teki? 81, ei ollut Celebrini. Dion Holloway. Niin, Toronto voitti Matthewsilla silloin ykköspiki, ja seuraavan kerran, kun ne on draft-lotterissa, niin McKenna sieltä. Tuleeko F1 lähiaikoina? Ei ole lähiaikoina. Miten peli loppuu tänään? No mä alun perin sanoin, että 5-2 Suomelle, mutta nyt ei tule kyllä niin paljon maaleja. Tää haisee semmoset 3-0 pelit, me tehdään 1 vielä ja vika tyhjiä. Abouttia. Menikö vähän Helberille helposti toi? No aika keskeltä pääsee vetää kyllä, mutta kyllä mä sanoin, että sä oot voittava veskari, tykkiveskari, sä oot kiinni tuon. Eikä tommosia pallokoneita olisi mahdoton tehdä sellaiseksi, että se ottaa oikein pallo, jos sitä olisi oikeasti tarkistettu. Niin, vaikea sanoa. Mä vaan sanon tälleen ihmisenä, joka ei tiedä, miten tommonen pallokone toimii, tälleen ulkopuolelle se siis, ja vaikka mä tietäisin, se näytetään se koko drafti niin kuin, saakeli kuvataan. Miten sä et niinku... Mä kerron, mä tiedän, että jotkut ei seuraa korista, te olette niin nuoria, että te ette niinku ehkä tiedä tätä, muista tätä, mutta ehkä saattaa muutama ihminen olla livessä, jotka tietää tästä. Patrick Ewing vuonna 1984, NBA-varaustilaisuus. Niillä oli semmoiset kirjekuoret, okei, missä oli jokaisen joukkueen niin kuin niin kuin logo. Alright, isot kirjekuoret. New York Knicks, yksi NHL isompia brändejä. Niin siitä on video, selkeä video, kun ne laitettiin semmoiseen samanlaiseen rinkulaan, kaikki ne kirjekuoret, niin New York Knicksin kirjekuori heitetään aivan täysiä siihen seinään, että siihen tulee semmoinen, se kirjekuoren laita silleen taittuu. Sitten tulee komissaari siihen ja ottaa se Knicksin kuoren siitä. Se on niinku ihan legit juttu. Ihan legit juttu, mikä on tapahtunut 84. Ihan selkeästi näkyy videolta. Voitte katsoa, jos teitä kiinnostaa. Patrick Ewing. Mun mielestä se oli 84 drafti. Joku 80-luvun drafti. Siis aivan käsittämätön. Et kyllähän noita on ollut. Sama ämpäs. Jotenkin sillä kirjekuori-aikaa, kun sairas. Joo, kirjekuorihan oli. Ja sit joku sanoi, että se olisi niinku... Kato, taas oli ihan hullu peli. 3-3 Ruotsi-Kanada. Niin joku sanoi, että se olisi ollut niinku jäässä se kirjekuori. Siis sen mä ymmärrän, että jos joku menee manuaalisesti ottaa se kirjekuore, ja kyllä sä sitten voit niinku vaikka millä tavalla leikkiä sen kanssa. Että... Montako pistettä oot saanut fantasy-tiimissä? Katsotaan. Eikö sieltä taitaa tulla live-päivitykset? Katsotaan mun fantasy. Mut huono, ei ole kyllä kukaan saanut pistettäkään vielä, ellei Celebrini ole saanut syöttöpistettä tuohon viimeiseen maaliin. Ai, vääriä pelaajia valinnut joukkueesta. Mun live points on 3,5. Tässä on mun fantasy.
Pulju 0 pistettä. Celebrini 2,5. Heinola 1. Mistä Heinola on saanut 1 pisteen? Mistä Celebrini? Saiko Celebrini syöttöpiste? Celebrini ei saanut syöttöpistettä. Celebrini on saanut 2,5 pistettä mulle jostain. Mä en siis ihan täsmälleen tiedä, miten täällä on nämä säännöt. Katsotaan, mistä Celebrini on saanut. Siis pelaajathan saa vaikka mistä näitä pisteitä. AV-maali, penalty scored. Mistä saa 2,5? Siis syötöstä saa 2 pistettä, mutta Celebrini on 2,5 ja se ei saanut syöttöpistettä. Nyt en kyllä osaa sanoa. Onko se hankittu jäähy? Ehkä plus-miinus muuten. Joo, omituista. Omituista settiä. Mut joo, tuolla jos teitä kiinnostaa tää fantasy-peli, tuolla linkki tuolla deskissä vielä kerkeä mukaan. Että nyt ekalle päivälle kerkeä, mutta tosiaan top 3 maailmassa, niin palkitaan aika kivasti. Tää on siis ilmanen pelaa, maailman paras saat 4 tonnia. Sitten pelipaitaa ja finaaliin, siis ensi vuoden finaaliin vähän lippuja ja ihan mukava. Muutenkin kun katsoo näitä pelejä, niin saa vähän lisäjännitystä. Lisäjännitys tohon noin. Itse saanut 15 pistettä. Mulla on live 17 pistettä. Ei jumalauta. Te voi... Eihän tästä tuu mitään. Mut hei, mulla on mun tuplapisteet, hei. Servenkka tulos vasta illalla Tanskaa vastaan ja Ronekki. Mulla on hei 3 pelaajaa tuossa illalla. Ne tulee ottaa isot. Ja vielä on erää jäljellä näissäkin. Pulju tekee 1 toho Heinolla passista. Jos miettii nyt kaikkia jippoja niissä pelihalle arcade-koneissa, että ei voita mitään oikeat palkintoa, niin tommonen valikoiva pallokone luulisi olevan suht helppo tehdä. En kyllä usko, että se olisi rikkeä. Niin! Kysytään hei nyt, kun me ollaan puhuttu tästä, niin kysymys teille chatti. Oliko Toronton number 1 pick rigged? Siis nyt ihan, siis oikeasti. Ei mikään semmoinen trolli oo. Onko se teidän mielestä semmoinen, että hei, NHL teki tä, järjesti tä. Siellä on äänestys. Tykkäätkö jalkapallosta? En mä kyllä enää. Ennen vanhaa mä tykkäsin pelaa paljon FIFAa manager-modea aina Dortmundilla ja Manulla ja Stember dominoilla aidassa. Mut mulla on vähän jäänyt se FIFA tässä viimeisen 10 vuoden aikana kyllä. Ja sit samalla jalkapallon kattominen. Ei jotenkin sytytä. Tää on viihdyttävä tää Kanadan Ruotsi-peli. Mulla on tosiaan ollut se auki tässä, niin koko aika tonttiin johonkin suuntaan. Mä sytyin tälle Raymond Björkki Stemper-kentälle. Varmaan siis oikeasti 2 18-vuotiaista laittu Raymondin viereen. 59 pinnaa sanoi, että rigged. Oi. Tekin laitoin Atte Tolvasen maaliin. What? Siis eihän Itävaltais pelannut tänään. Oot komea. Kiitos paljon hei. Tykkäätkö Halo Helsingistä? Halo hyvä. Suomen paras bändi in my opinion. Tykkäätkö enemmän futbolista vai sokkerista? Sokkerhan se pitäisi olla. Okei, 56 pinnaa tässä sanoi, että Toronton number 1 pick oli rigged. Mielenkiintoista. Mä en siis tiedä, jos mulla nyt kysyttäisiin, sanotaan näin, niin erittäin hypoteettisesti, että olisi vaikka niinku... Sanotaan vaikka näin, että saisit 1 000 euroa, että saisit oikein tän. Oliko rigged vai ei? Onks mä liian kiltti, että mä sanoisin, että ei ollut? Edelleen mun on vaikea nähdä, että se tehtäisiin niinku vuonna 2026 TV-kameroiden edessä. En usko. Sid on ihan lammas tällä hetkellä. Hetkinen. Kutsuuko joku Crosby lampaaksi? Nyt on kyllä 200, mitä mä en hyväksy. Okei, paljon siellä Saksa-pelin erätauko on jäljellä. Ei, kohta alkaa peli. Noniin. Tää menee hyvin, kun tää porrastaa tää Ruotsi-Kanada-peli. Mä olisin ekalläkin erätauolla voinut katsoa vaan tätä. Paljon penkkaat. Ei paljon paskaakaan. Eihän mä oon paljon ollut salilla, mutta eihän mä niinku penkkiä tee. Että mä teen vähän habaa, vähän lähinnä punnerruksia tosi paljon tämmösiä, mutta lähinnä mä teen keskivartaloa, jalkoja, venyvyyttä ja kuntoa. Asiat, mitkä kehittää maalivahtia. Mä en tee niinku silleen, laitetaan kädet minttiin mielessä sitä salijuttua.
Miksei rikattaisi? Mitä arvoa Mäkkinä tuossa paskimpiin jengeihin? Niin, no siis sä oot ihan oikeasti. On se fakta, että Toronto on NHL:n katsotuin arvokkain joukkue. Ehkä siis Toronto tai Rangersi. Ei mun mielestä ole kukaan muu lähelläkään näitä. Chicago ehkä tietyllä tapaa, mutta kyllä mä sanon, että Toronto on se ykkösmarkkina NHL:ssä. Totta kai ne haluaa, että se Toronto pärjää, menee pitkälle. Siitä on ollut aina lammas. Nyt tulee ihan käsittämätöntä kommenttia chatti. Crosby Slanderiä mä en suostu. Mut hei, täällä alkaa jatkuu peli. Peli aivan kohta. Jesse pelasi 2 minuuttia tokas eräs. Nyt Jesseä kentälle, hei. Fantasiakin tarvii pisteitä. Alright. Mistäkään Heinola oli ottanut mulle plussaa? Ota. Onneksi hei, toivottavasti kellä ei ole Matin paloa Fantasyssä. Siis jokaisesta jäähystä tulee joku -5 pistettä. Matin palolla varmaan aika kivat miinukset siellä. Hämpää Jani Alki. Alki on hyvä. Right, otetaan chatti tuosta pois, kun kiekko tippuu. En usko, että on Rickard, mutta on se outo, että ne pienet tiimit ei saa ikinä tähtipikkejä. Niin, jep. Ihan totta. Whoa, Sweet Caroline. Yes. Ja kiekko tippuu. NYT nyt. Come on. Sweet Caroline soi. Jep. Tulee aina mieleen mun ja Parkkila. Itävallan seikkailut. Oh my god. Silloin kun olisi ollut vlogikamera päällä. Ehkä hyvä, että ei ollut. Oli kuitenkin se esitys. No niin, hyvä 3 tähän, hei. Come on, äijä. Annetaan nyt vähän hypeä tähän näin. Let's go, boys. Halutaanko me tää tänään? Otetaanko me tää tänään aktiivisella pelaamisella? Aika kivan go. Se on paitsi. Nytkö tuli? Nyt hei, kamo, YV. Ykkös YV kentälle. Nyt on. Itel vedonlyönti Fantasys Matin palo. Ai saakeli. Toi on paha. Mulla on Manninen silloin miinusta, en tiedä miksi. Katso ne säännöt, siellä oli aika paljon niitä, mistä pelaaja sai niinku plussaa miinusta. Mut Manninen otti yhden jäähy, sehän teki silloin miinusta. Mun mielestä Esko Seppänen sanoi hyvin, että jos on suljettu drafti, niin olisihan se NHL:n yhtiön puolesta tyhmällä fiksaamatta. Mut kun se ei ole suljettu. Noniin. Tai no sillä, että niinku kamerathan näkee. Kato, Teuvo veti tuot laidasta. Uskotteko kotona? Alright. Noniin, nähdäänkö YV-maali? Heinola ruokkia Pulujärvi tekee. Ui. Ja Barkov leikkii, tanssahtelee. Hyvän näköinen. Barkov, hienosti viiva. Olisiko toinen puoli? Onhan se. Teuvo, liian vaikee nyt, Teuvo. Ei, älkää vaihtako sitä kakkosyyveetä. Perkele. Mitä Annunen duunaa? Hetkinen. What the hell? Ketäs meidän kakkosyyveellä pelaa? Mä en siis tiedä. Meillä on täällä Hämeenaho, meillä on täällä Lehtonen, meillä on Kuokkanen. Joo.
Kukas tuolla vasemmalla pyörii? Onko tuo Teuvo? Teuvo ei mennyt vaihtoon. Eikö, se on Puistola, eikö? Joo, Puistola se oli. Viivan kautta. Katsotaan kakkosyyvä. Mä ikin unohda kotikisaus, kun Mikko Lehtonen puoletti ykkösyyveitä ja Heiskanen kakkosyyveitä. Saakeli, mä kävin aina kuumana. Mutta tuli mestaruus. Ei voi... Jalonen ties mitä teki. Mikä on joukkue halussa GMX Anaheim-seikkailun jälkeen? Jaha. Marner on parempi kuin Matthews. Älkää nyt viitti. Kuinka paljon tilillä massia? Ehkä 200. Noniin. No ja pulju! Is it time, pulju? Is it time? Tuleeko pikkukivalla? Ja fantasy kiittää. Meni ihan ohi jotenkin. Oliko Barkov, joka laittoi se passi? Oli kyllä hieno syöttö. Tuo Barkovi peli. Joo, Barkov on laittanut kyllä pikkukivoja. Eli Barkov voittaa aloituksen viivaa Heinolalle. Heinola. Aika kivan näköinen. Teuvolle. Ja miten se Barkov päästää jalkojen välistä. Ai että oli likainen. Mut siis, toi on sääli, että tosta ei tiedätkö syöttöpistettä. Oikeesti. Tosta pitäisi 100/100 tulla syöttöpiste. Ja Pulju on kylmän viileä maalintekijä. Ja se laittaa Suomelle toinen maali tänne tulostaululle. Come on. Pulju. Saiko YV-maalista jopa boostia tuossa fantasissa? Saatto saada muuten eri määrä kuin normimaalista. Barkov 999. Toi oli kyllä jalkojen välistä. Joo, ei sit syöttöpiste tullut. Lundell olisi ollut fantasy hullu, 1+1. Ai. Mikä menetys. Aivan vapaa, oli Saksan pelaaja maalias. Olisiko lisää pökköä pesää? Luulisin, että Saksa ottanut vähän enemmän riskiä tämän loppupeli. Eikö näin? Ja Pulju. Lisää pönttö. Haasta. On se. Isäntä. Bison King. Ui. Pulju laittaa toisen vielä tänään. Ja Pulju, onko one-timer? Pikku feikki sieltä. Ai että mä tykkään katsoa tota. Joo. Ei. Tuosta on chatti tossa. Mä yritän ottaa ton chatin pois, kun peli on käynnissä. Se ei spoilaili. Järäty. Kyllä tää kolmoskenttä on aika hyvällä prosessilla päässyt tänne hyökkäysalueella aina. Tai sitten mä vaan kiinnitän siihen huomioon jotenkin tosi paljon. Kyllä tuo Barkovkin on ollut aika seksikäs tässä pelissä. Semmoinen 4-5 aika hullua syöttö. Pulju pääsi kyllä aivan tyhjiin laittaa. Kyllä hieno Barkovilta. Ja käsittämättömän hieno päästä. Noi on tommosia juttuja, mitä ei näy sit missään tilastoissa. Mut hei, meidän ykkösYV 2/2. 2 YV:t, 2 maalia. Ainakin hyvä startti tolle YV:lle. En mä nyt Saksaa vastaan vielä niinku liikaa painoarvoa tolle anna, mutta on se parempi, että tehdään maaleja kuin ettei tehdä maaleja. On vähän korkeampi trappi nyt Saksalla. Pitäisi oikein meillä vähän enemmän tilaa. Ja näin, sieltä nyt on välistä. Ja Matin palo! Ei herra jumala. Matin palolla on ollut kyllä aivan kauhea peli. Sulla on 2 läpäriä ja joku 48 jäähyä. Ai. Missä se ranne, mikä oli olympialaisissa?
ja päätyy painetta. Barkov antaa pikku niiti. Me ollaan ekana siellä, just näin. Ja Barkov toiseen suuntaan. Manninen. Hieno! Heinola! Vitsi kun Heinola olisi tehnyt. Hyvin nosti hyökkäyksen mukaan. Ja Manninen, Barkovi. Hyvän näköistä. Teuvo, Barkov. Ai, laittaa pöksyistä. Teuvolle. Teuvo ja Barkov vaan leikkii tää. Onne. Hyvä seivi. Annunen on ollut kyllä vakuuttava tänään. Ne vähäiset paikat, mitä Saksa on saanut, niin hoitanut kyllä erittäin kunnialla. Kyllä joku huonompi veska, minä, olisi tuolla voinut pari päästääkin. Että. Ui. Olisiko Annunen jopa nollapelillä? Nyt tuli kyllä jinksien jinksi. Mutta haisee kyllä nolla nyt. Saksa ei saa vaarallisia paikkoja. Annunen vakuuttava noissa kaukovedoissa. Kyllä otsit on nolla puolella. Koska seuraava veto on varmaan häkissä. Onko käsi syötty? Onko Barkov Turraksen paras pelaaja? No on. Siis kyllä. Jos mä ränkkään NHL-pelaajia, niin Barkov on korkein ränkätty pelaaja. Mulla menee Barkovissa maailmassa tällä hetkellä edelleen McDavid, McKinnon, Makar, Quinn Hughes. Siinä on ne pelaajat. Sitten tulee Barkov, Kucherov, Celebrini. Draisaitl. Pasta. Kaprizov. Matthews, Crosby. Siinä about. Kyllä Barkovi. Mä sanoisin, että toi on kisojen toiseksi paras pelaaja, toi Celebrini ja sitten Crosby. Kolmas. Kanadalla on merkattu Crosby laita ja Celebrini keskelle. Pelaaks ne oikeasti noin? Onko Crosby laittu laita? Siis Kanada on voittanut Unkarin treenipelissä 3-1 13. päivä. Onko Unkari niinku maailman paras joukkue? Huhhuh. Quinn Hughes ei ole hyvä puolustaja. Quinn Hughes on mun mielestä maailman paras pakki. Meillä on ollut riitely DM:ssä Parkkilankaan. Se aina sanoo mulle, että ei Hughes voi olla paras, kun se pelaa alivoimaa. Se on huonompi puolustaa kuin Makari, mutta ei, mulla on kääntynyt kelkka. Quinn Hughes. Aivan ylivoimainen kiekon kanssa. Mä oon vähän rakastunut siihen tällä kaudella. Mitä se teki olympialaisissa ja Minnesotassa ton loppukauden, niin oh my god. Ei jäänyt siitä ajasta kiinni. Verenski Hughes. Niin, no mä ymmärrän, jos sä tykkäät enemmän semmoista kahden suunnan pelaajasta. Mun mielestä se vaan, ei muut pakit pysty matchaa sitä hyökkäyspäätä, mikä on Hughesille. Makar on ehkä lähimpänä sitä ja Makar on parempi maalintekijä, mutta ei Makarinkaan semmoinen liike ja tilanluonti, vaikka silloin niinku aivan top level, niin mä sanoin, että Quinn Hughesilla on vielä niinku vähän parempi. Mä oon jotenkin, siis Quinn Hughes on mun lempipelaaja katsoa tällä hetkellä. Siinä on muuten joku, jonka pelipaita voisi hommata, kun tietäisi vaan, missä joukkueessa pelaa. Jos se jää vaikka Minnesotaan, niin ei haittaisi kyllä yhtään. Pikku Minnesota Quinn Hughes-paita. No niin, tiukka ai kun auke. Ai, jumalauta. Olipa hieno maali. Ketkä täällä otti miinusta? Pulju on miinuksella. Se oli muuten aika komeasti pelattu. Mutta Saksa on saanut näitä muutamaan tässä pelissä. Muutamassa pelissä on kauemmas jotain one-timeria vetoi. Annunen hoitanut tähän asti kunnialla, mutta nyt meni kyllä aivan ylähyllylle. Katsotaan. Viivasta toiselle puolelle, takas viivaa.
Nukkuks Pulju vähän tossa? Pulju haki riskillä, yritti katkoa ekaa syöttöä, sit jäi jälkeen tosta. Give and go. Oli kyllä aivan loistava kuti. Joo, ei tota ei ota kukaan kiinni. Oli muuten nimittäin sen verran maskeekin tossa. Olipa hieno veto. Se sieltä tuli semmonen Nikita Kutseromainen one-timeri. En odottanut kyllä tommoista Saksalta. 2-1. Hemmetti. Joo, ja Matin Palo kentällä. Matin Palo on ollut kyllä ottelun lammas. Jaa, pitääkö tässä jännittää chatti vielä? Oi sori, nyt mä unohdin laittaa scoreboardista kello. Nyt mulla on kello vähän jäljessä, mutta mä korjaan ton seuraavalla katkolla. Kaksi yksi. Jaha, Saksalle henkeä, peli on 2-2 kohta. Ei oo tullut veskankamat vielä. Nyt on... Noissa alkuperäisen aikataulun niinku perusteella pitänyt tulla jo, että eiköhän ne niinku... Mä oletan, että tulee kyllä aivan niinku any minute. No ja Saksa päälle. Nyt on momentum, nyt pitää kestää. Mutta ei mitään, meillä on 1. Tää on hyvä. Hyvin kyllä Saksa sinnitellyt mukaan. Mä sanoin kyllä, että käytännössä lähinnä oikeasti niitten ekan pelin tai tokan erän jäähyen takia aika pitkälti. Nyt tuli katko. Mä vedän ton kellon siihen asti, että oliko 08 kello. Oli kyllä hieno rakentelu ja mikä veto. Ei sinne räpsäkulmaan vaan olkapää yläpuolelle, mikä on melkein pahempi. Juuri näin. No siis jos Annunen olisi ollut metriä enemmän vastassa, niin se olisi ottanut siihen olkapäähän. Mutta siis ethän se tossa tilanteessa, niin oli ihan sairas veto. Ihan sairas veto. Mikä tilanne Kanadassa vedut? Mun mielestä se oli 3-3 edelleen. Mä voin katsoa. Joo, 3-3. Ei ole vielä alkanut 3 erä. Siis Ruotsilla on enemmän laukauksia kuin Kanadalla. Onko Kanada sittenkin jätettä? Mutta musta tuntuu, että nuo Pohjois-Amerikan jengit aloittaa aina nämä MM-kisat tosi hitaasti jotenkin. En tiedä, onko ainoa. Noniin. Mä laitan banaanit siitä, jos te laitatte niitä samoja kommentteja jatkuvasti. Mua kiinnostaa silleen, mitä te sanotte, mutta älkää laittako nyt samoja. Iso koppi Annuselta, herran jumala. Me ollaan hädässä. Auttakaa! Eteen! Hätä! Ei jumalauta. Mitä täällä tapahtuu? Hyvä blokki. No niin, ja toisen suuntaan. Tehtäisikö? Onko 4? Määlänen. Aika hyvä haku Merelälle. Ei osu kiekkoa edes. Ja kelle boksi? Kelle? Oliko Suomelle taas? Älä viitti. Ai meille, hyvä. Noniin, hei, ykkösyyveä taas. Tuli muuten aika hyvään paikkaan toi. Tuli aika hyvään paikkaan. Saksalla oli pikku ote tosta matsista. Otetaan tosta noin chatti esiin. Se on sydänen, että se Matin Palo ottaa siellä. Matin Palo. 3 hyvä, jep. Kuka on Kanadan coachi? Mä en edes tiedä, kuka on Kanadan coachi. Kuka tekee YVL-chatti? Onko 3/3?
Alright. Ja YV. Hieno haku. Ja Pulju oli taas siellä. Oliko sama kuvio hakusessa kuin äsken? Teuvo laittaa laidasta ja Pulju maali edestä. Ja sinne. Puljulle. On se. On se. Mylly pyörimä. Ai. Tuli kyllä tärkeäseen kohtaan tää YV. Saksalla rupesi olemaan vähän henkeä niin sanotusti. Pikku passi Barkovilta. Ihan semiriski. Hieno Heinola ja toinen puoli Barkovi. Siis Barkovista on tullut laukoja tuolla oikealla. Koko aika lähtee Maijala pystys one-timeriin. Ja Heinola pitää hieno kääntöä. Ja Lundeli. Hieno. Ja Heinola ammu. Ja logo. Älä viitti. Siinä oli Heinola tontti. Pulju millä passilla. Ja Lundelin logo. Älä viitti. Ihan hullu peli. Siis mä olin huolissaan meidän YV-viisikosta. Tässä ei ole maalintekijöitä. Kun tää viisikko tuli ekaa kertaa jäälle, mutta ei, tää on ihan käsittämätön. Siis mitä settiä? Terve mikä peli. Se on niinku itse pelas huttia. Sairas tekemistä. Ja Lundell laittaa suoraan logo. Vitsi. Siitä ylähyllylle. Oli siis aivan jäässä toi kassarikin. Hieno. Ja Lehtonen. Nyt on maali ihan auki puistolla. Hämeen on löytynyt. No ja Lehtonen eka. Ja siinä oli meidän YV. Mutta oli ihan hyvä. Kyllä siis et sä saa parempaa paikkaa oikein YVllä, mitä toi Lundell sai tossa. Että jos ei siitä tee, niin ei tee. Joo, mä annan banalle, en mä jaksa tuommoista. Siis, jos henkinen ikään taso on 4, niin ei tarvii niinku tänne kanavalle tulla. Että. Noin, sinne lähti. Ai, ja taas jäi laittamatta toi. Mut hei, ollut parempi kellomies tänään kuin olympialaisissa. Olympialaisissa oltiin koko ajan jäljessä. Nyt ollaan paljon paremmin sanoen paussattu oikeaan kohtaan. Nyt mä oon kyllä vähän edelleen. Ui, kun oli vaarallinen toi Saiderin kuti. Siis oikeasti ihan totta, mitä tossa noi selostajat puhuu. Jos Saksalla olisi ollut parempi YV tänään, niin me oltais siis kusessa. Se olisi niin semmoinen juttu, että me hävittäisi tää peli. YV, siis erikoistilanteet on ollut ero tässä. Me ollaan tehty 2 YV-maalia, Saksalla on ollut enemmän YV, että ne on tehnyt 0. Johdetaan 2-1. Erikoistilanteihin ratkennut tää. Hieno. Ja Teuvo. Laittaako Barkoville? Hyvä löyti. Ja Jokiharju. Oi voi. Tyhjää maali on sitten taas pelin lopussa fantasy-pisteet tarjolla. Pulju kentällä. Pulju on hyvä kentälle pelin loppu, kun suojellaan johto. Se tottu grindaa siellä NHL:ssä. Se on kyllä sääli, miten Pulju urasta tuli oikeasti semmonen. Kuka olisi uskonut? En mä tiedä, mä kyllä luulin, että siitä tulisi jonkunlainen starba NHL:ään, mutta ei tullut.
Alright, mainoskatko. Näin tässä chatti tosta esille. Unkarin joukkueessa pelaa 2 liigapelaajaa. Aijaa, ketä siellä pelaa? No niin, katsotaan. Kanada tehnyt 4-3. Connor Brown. Vieläkään Celebrini pisteillä. Minten tehnyt 0+2. Kuka se olisi Kanadalta ollut? Kuka on tehnyt Kanadalta eniten? Niin no Minten 0+2. Kellään mulle 2 pinnaa. Mark onkin hakenut syötön tonne. Aika jännä, miettikää. Kanada on tehnyt 4 maalia. Kuinka moni olisi arvannut ennen peliä, että Crosby ja Celebrini ei ole yhdessäkään maalissa mukana? Käsittämätöntä. Not me. Toi eka peli oli tahmeen myös helmikuussa olympialaisissa. No, niin tää on ollut aika jännä peli. Siis 5-5 niin kun sanotaan, että 75%, 80% ihan jees. YV on ollut loistavaa. Me ollaan siis 6 tästä pelistä oltu AV:lla tappanut ja nyt siis 5-5 Saksa on ollut hyvä tämän 3. erän. Mutta joo, vähän ehkä tahmeet. Verrattu ainakin siihen, mitä odotuksia oli. Vaikka niin, ja mikä ero on rostereilla. Että kyllä mä sanoin, että meidän pitäisi paperilla voittaa Saksaa enemmän kuin maalilla. Mutta kuulen nyt sanoa ne maksimin pisteet, että se nyt on se tärkeä. Ei suleta tätä tästä näin. Eikö niin, eikö niin? Toi oli kyllä se. Lunde on kyllä aivan auki tossa. Tossa YV, kun se veti logo. Paljon enempää tilaa voinut olla. Vähän peli Hämeenaholta. Sä pidettyy ton kiekko. No ei kauan. Vieläkö Saksa tulee chat? Ai. Nyt vaan tarkasti omista pois. Kiekko syvää. Peli sinne. Just näin. Ja pulju. Antaako pikkukivaa sinne? Mä en ala ne. Ai. Räty! Pikku sniper! Hyvä kuti. Saaks pulju pistää? Pulju oli kentällä. Plus-miinukseen tuli ainakin plussaa. Oli hieno maali. 3-1. Come on boys. Se oli tärkeä maali. Se on kyllä. Nyt uskaltaa sanoa, että se on siinä. Ei varmasti tee Saksa kahta enää. Ja kohta 4-1 tyhjiä, Saksa ottaa veskan vielä pois. Päätyy, hyvä paine 3. Kuka sen riiston sai? Puljuhan sen riisto ottaa. Ja Pulju ottaa pisteet kotiin. Ihan varmasti tosta syöttöpiste. Siis pakko saada tosta Ronaldosta syöttöpiste. Ihan pakko saa, eikö niin? Onhan toi Puljulle syöttö. Katkoo jalan kautta. Onhan sun annettava Puljulle syöttö tosta. Come on, fantasy! Ja kiekko pelissä. Jos Puljulle ei anta syöttöä tosta, niin mä räjähdän. Ja Barkovi. Onko lisää? Ja Barkov. Tsemi saada Barkovit kiekko pois. No, ihan kivan näköistä. Barkov voisi vaan oikeasti pyöriä tuolla niin kuin jaagermaisesti loppupeli. Ei tullu. Tää! Ihan varmasti tuli Puljulle syöttö. Mitä? Miten ei merkitty? Onhan toi nyt chatti syöttö, eikö? Katkoo jalalla sen alkuperäisen. Puljun jalastaan se meni siihen Mainolaisen lapaan. Hei, en mä hyväksy tätä. Puljulle 1+1, vaihdetaan vielä toi syöttö. Ja Annunen, oho. Vähän pomppii. Okei, eiköhän Saksa ota veskan pois, 3-3-3 jäljellä. Hyökkäyspallotus, se on pakko ottaa veskan pois, jos sä haluat yrittää voittaa. Siis eikö niin chatti, eikö toi pitäisi olla syöttöpiste? Ei mulla nyt mitkään Puljulla sit tässä ole. Siis totta kai toi syöttö.
Sä katkot avauksen jalalla. Jalasta menee Mäenalaiselle kiekko. Mäenalainen jakaa rädylle ja räty tekee maali. Kato, Lehtonen hakee kiekon tuolta. Noniin, time out Saksa. Chatti taas tohon. Mistä näkee ilmaiseksi kaikki matsit? Eikö nää MTVltä näy? MTV. Eikä kiinnostaa enemmän fantasy kuin tää peli. No ei nyt ihan noinkaan, mutta kyllä mua totta kai se fantasy kiinnostaa. En mä sitä turhaa siellä pelaile. Mähän innostun tän IHF Fantasy takia pelastaa NHL Hockey GM:ääkin perkele. Sinne vaan tarvis jotain omia liigoja. Tämmöisiä fantasy ei voisi jatkossa. Vaikka ensi NHL-kaudella voitaisiin tehdä joku oma Hockey GM tai joku. Mutta nekin maksaa kai, eikö näin? En mä tiedä, mä en ole pelannut semmoistikin. Noniin, ketäs meillä on kentällä? 6-5 vastaan. Jokiharju, Lehtonen, Björninen, no 4 kenttä. Björninen on aina, että se on, halutaan tapaa pelin, laittaa Björnisen kättä kentälle. Se on hyvä pläni. Tuosta. Alright, kuka laittaa tyhjiä? Ui, tuli vähän aika auki Saksan 2 pelaajaa tuossa maaliassa. Onneksi se on parempaa ohjuri. Ei yhtään mihinkään. Pois alueet vaan, just näin. Hakeeko Björninen koko kentä? Oliko vähän tommonen tähtiratkaisu heittää pitkä tosta no-lookille? Ehkä se olisi vähän helpommin sanoa. Ai, Pulju sai syöttöpisteen. Ottaa se 1+1. Siis ei turhaa ottanut fantasy. Kaikista Suomen pelaajista tiedettiin, kuka pitää valita. Iso. Nyt 3 vaan, hei. 3 jarrukenttä, Pendo. Räty Pulju. Heinola on kyllä pettymys. Heinola painaa 0+0. Mutta Heinola taitaa olla ainakin 1 kolmospassi. Easy time. Nyt ei ole easy timea tässä scoreboardissa. Tai tässä. Mulla on siis tosiaan, mä oon muuttanut vähän näitä ääniä. Lusikkapolkapuolen veto on todella petollinen torjua. Maalivahdin on lähes mahdotonta päätellä. Ei. Saksan mies levittelee käsiä. Ei ketään kelle syöttää. Ui saakeli, nyt mä oon laittaa ton kellon päälle. Kato Pulju kentällä. Pulju! Please, Pulju Pulju! Hyvä Pendo. Loistava peluutus. Kuten myös Parkko. Ai. Mikä on Ekin MP Annusesta ekassa pelissä? No Annunen on ollut loistava. Ottanut siis, maalille ei voinut yhtään mitään, ollut vakuuttava. Vähän pari kiekkoa poppinut eteen, mutta ottanut erittäin pelannut mielestäni erittäin varmasti. Ollut roolinsa niin kuin arvoinen. Iso kiitos hei 250 sentistä. Eka Donate, eka Seppo vanhempainvapaan jälkeen. Kalo! Se pitkä, jos se Ketäs täällä nyt on? Nyt on Barkovin kenttä. Ja taas pitkä, koko aika pitkä. Siis pelin loppuihin Barkovhan on paras mahdollinen pelaaja, ketä sulla voi olla, mutta muuten ykköset laiturit ei kyllä ole. Niin no on täällä Pulju. Pulju, Manninen, Barkovi, kyllä. Tää on muuten hyvä tietää. Tää muuten kannattaa katsoa oikeasti näissä peleissä, jos te fantasy just pelaatte.
että ketkä on pelin lopuissa kentällä joukkueella. Kun näistä voi saada ilmaisia pisteitä sitten. Sulla on oikeeta jättää. Oho! Wiesman. No! Iso seteli. Iso seteli. Otannu vielä toinen Seppo vanhempain vapaan jälkeen. Ei, Hentsa, iso kiitos 12 eurosta. Yhteensä hemmetti siis 14 eurosta. Iso kiitos. Ja pulju tyhjii! Pulju, ottaako syötä? Manninen! Mitä helvettiä? Puljulle syöttö tapetilla ja sä laitat rystyllä kilometri ohi maalista. Ja pulju on penkillä. Ei jumalauta. Siinä pedattiin pulju 1+2. Jeesus. Nyt harmittaa. No ja rätykää painaa. Ja tolpassa. Mitä te duunaatte? Mitä? Siinä oli pari tyhjää maalia. Mikä se Mannisen ratkaisu oli? Semmoinen hätäinen rysty. Mitä Teuvo tekee kentällä ottelun lopussa, kun me johdetaan? Teuvo on ehkä se... No Teuvo on kiekon kanssa hyvä pelaaja. Ja mitä ihmettä? Oh my god. Eki maalii MM-kisoihin. Iso kiitos Etsä 6 eurosta. Kavaa. Yhteensä about 20. Juu, meikä maaliin. 0 oli jäänyt tästä. Alright, hei. Hyvä Suomen avaus. Pulju 1+1. Pendon juhlii. Mennäänkö Pendon johdolla torille? Kertokaa se mulle. Kamo. Unkari huomenna. Let's go! Annetaanko pienet hei Suomelle? Oli hyvä peli. Loistava peli. No ehkä vähän. Sanotaan, että toka eräinen jäähyt tappoo. Kolmannen 5-5, niin Saksa oli yllättävän hyvä, mutta kyllä me oltiin selkeästi parempi joukkue tossa. Oltais voitu tehdä vähän enemmänkin kaappeja. Ja Annun oli vakuuttava. Barkov oli ihan sairas. Pakit oli perus hyviä, paitsi Matin palot aivan hirveä peli. Kolmoskenttä, räty, pulju. Kuokkanen oli jopa ehkä mun suosikki. Manninen mun mielestä ehkä vähän hukkui siinä Barkovia Teuvonkaan. Ehkä Mannisesta halusi nähdä vähän enemmän. Nelonen oli perus hyvä. Meillä on hyvä jengi tänä vuonna. Mä tykkään tästä joukkueesta paljon enemmän kuin viime vuosina. Mitä chatti on mieltä? Mitä chatti on mieltä pelistä? Unk still got it, Ekis back. Kamo! Mikä unkki? Täyttää 27 vasta viikon päästä. Hei, loppuu nyt tämmönen unkittelu täällä. Unkki, my ass. Toi muuten kuuluu varmaan vähän ikävästi. Alright, kuka saa ottelun paras pelaaja? Saaks tästäkin fantasy-pisteet? Onko Puljujärvi? Katsotaan kuka saa. Hesse. Kuka oli oikein Suomen... Nyt lasit pois päästä. Kuka oli Suomen paras pelaaja? Kyllä Barkov oli Suomen paras pelaaja. Mutta en mä tiedä riittääkö 0+1. Grubauer sai Saksalta mun mielestä ihan legit. Paljon me vedettiin kyllä logoonkin, mutta kyllä Grubauer pelasi aika hyvän matsin. Pulju oli oikeasti aika terävä. Kyllä mä sanoin, että Barkov Pulju. Pulju teki pisteen enemmän, niin saisiko Pulju jopa? Ei, mitä? No Lundeli paino se eka häki. Joo, Lundell on hyvä. Lundell on hyvä haku tähän. Annonen Barkov Lundell, kyllä. Sinne meni 900 €, kun Räty laittoi tolppaa eikä maaliin. Tulosveto 4-1. Ei saatana. Toi on muuten pahin mahdollinen. Älä viitti. Nyt mun tuli paha mieli sun puolesta. Manninen vielä laittoi rystyltä ohi siinä. Ei saake. No toi syö miestä. Oh my god. Pendon patsas keskellä kauppatori. Oli sen verran vakuuttava peli ja hyvä Pendo. No niin, ja hei, Unkari huomenna. Tosiaan jokaiseen Suomen peliin kisastudio täällä kanavalla MM-kisoista. Kamo. Harvinaista herkkua ja toivottavasti tykkäätte näistä. Mutta hei, maamme laulu soi. Ihanaa, meillä on torille nyt. Mutta siis täytyy sanoa, Finlandia pitäisi olla Suomen maamme laulu. Siis mun mielestä Finlandia on niinku se thing, mutta on maamme laulukin. Ei kukkulaa, ei vettä, kuin kotimaata pohjoinen. Noniin, hei, ei mitään, kiitos. Palataan huomenna Unkari vastaan Watch Partissa ja palat.
Alright. Hyvä loppu perjantai teille. Kiitti jääm.